Ihminen valitsee jonkun mielestään hienon henkilön ja sitten se esittelee sen, niin kun, että miksi se on hänen niin kun, suuri ihminen. Ja sitten siitä ihmisestä yleensä niin kun, jonkun kirjan kirjoittanut oma elämänkertori tai joku on sitten niin joku asiantuntijavieraan. Okay. Siis onko se TV-sarja? Ei kun radio. Et se on niin kun, olisiko joku 250 ohjelmaa sieltä jotain? BBC. Niin. Great Lives. Great Lives. Ja tietysti sitten ottaa, että kuka se henkilö on. Siellä on kaikki niin kuin just jalkapalloilijoista kirjailijoihin ja niin kuin musiikin tekijöihin. Ja... No hei, toi tallentaan, niin pitäisikö meidän ensiksi esitellä, ketä me ollaan? Selvä. Etunimi riittää. Mä oon Ville. Mä oon Heikki. Ja minä olen Jani, ja puhutaanko Blood Bowlista nyt ensin, kun meillä on toi kausi? Puhut. Yli puolin välissä. Siitä on varmasti paljon asiaa. Me aloitettiin marraskuun alussa 12 joukkueen liiga, eli jokaiselle tulee 11 matsia, yhteensä 66 ottelua, ja nyt ollaan pelattu noin 40. Kimmo sai ensimmäisenä kaikki ottelut, kun se rakitti muut perjantaina. Mitäs mietteitä nyt tähän mennessä? No ennen viime perjantain peliä kaikki näytti hyvältä, mutta nyt tuli jo kolme pelaajaa kuoli viime pelissä, niin nyt on vähän... Okei. Okay. Niin, siis nehän oli molemmat hyvin tällaisia erikoisia matseja, että Jani ja Kimmon ottelussa, Heikki oli vaan poistunut, kun tätä Kimmon niin kuin suoritusta niin tavallaan siinä kiitteli tälleen vähän niin kuin järjestäjien puolesta, että mahtava innokkuus, paljon uusia tyyppejä, ketkä ei ole pelannut hirveästi Blood Bowlia aikaisemmin, eikä varsinkaan pelannut liigoja. Niin en olisi ikinä uskonut, että 3 kuukautta siitä, kun ollaan aloitettu, niin eka on pelannut ja matseista on tosissaan 2/3 takana. Että siis se jotenkin niin kuin innostuminen innostaa ja se on mielestäni tosi hieno nähdä, miten niin kuin jengi on sitä. Joo, ja sitten se, että on pelaajia, jotka ei ollut pelannut paljon ennen tätä liigaa. Ja se ei ole mitenkään hirveän dramaattisesti, ei näy niissä tuloksissa. Kimmo voitti loppujen lopuksi puolet peleistä. Kyllä, suurilleen. Kyllä, tasan puolet. Matti on voittanut aika monta peliä. Se ei ole todellakaan niin, että ne, keillä on enemmän kokemusta, niin on pärjännyt paremmin. Juuri näin. Ja siihen tavallaan, niin kuin, mehän tietysti siihen pyrittiin kyllä liigan alussa, että vaikka monet asiat tässä oli niin kuin ikään kuin tällaisia heittoja, tuuleja, ja sitten ne on vaan nyt sattunut, ikään kuin, en voi sanoa, että tämä on suunniteltua, niin kuin, tasapainoisuutta, mutta että me aloitettiin vanhat pelaajat uusilla joukkoilla. Niin, siinä nyt oikeasti sitten testattiin tavallaan sitä, että mikä on se niin kuin valmentajan panos. Että tässä niin kuin, mun mielestä oli hienoja tarinoita. Kimmolle sanoinkin just tämän, että se Kimmo aloitti, se oli 4-1 eka tappio, ja se otti muistaakseni 5 matsia niin kuin tappioita putkeen. 4 tai 5. Niin, ja ei lannistunut siitä, heitti huonosti, ei ehkä osannut kauheasti pelata, mutta nyt homma on kääntynyt sitten just Kimmo sitä, että se on hieno tarina, että se on oikein niin kuin elokuva, että valmentaja aloittaa hirveällä tappiolla, ei lannistu. Sitten tulee 13. päivä perjantai, jota Kimmo muisteli vieläkin niin kuin lämpöisesti, että silloin hän voitti ekan kerran ja luuli, että tämä on nyt se niin kuin poikkeus, joka vahvistaa säännön, että hän aina häviää, mutta ei, sen jälkeen se on voittanutkaan. Mä en pidä itseäni mitenkään hirveän kokeneena pelaajana, vaikka olen varmaan keskimäärin pelannut enemmän kuin useimmat tässä meidän liigassa. Ja niin kun, jos ajatellaan sitä ihan alkuun, mä otin siis Dark Elf-tiimi, joka on ihan siis niin kuin nollapisteestä lähdin. Ja palkasin sen ihan oikeastaan sen perusteella, että mä olin mukava maalata, että mun Dark Elfia ei jää, kun mä katsoin, niin, mitä miniatyyrejä mulla on, niin kuin, että mistä saisi joukkoa. Mä oon pelannut 6 ottelua, 2 voittoa, 1 tasapeli, 3 tappiota. Ja esimerkiksi perjantainen matsi, niin eli toissapäivänä, niin mä en saanut niinku, mä blokkailin paljon, mut ei vaan tullut niitä räjähdyksiä sieltä, että ois saanut siis niitä äijäketoa. Ihan niinku ensimmäisellä puolella, niin Kimmo teki 4 touchdownia, se jopa niinku joka toisella. Ja mä kämmäilin siinä täytyy itsekin tehdä joka toinen vuoro. 8 vuoroa ja 4 vuoroa. Niin, tai olisiko silloin niin, että se 4. tuli vasta sitten seuraavalla puolella. Mutta kuitenkin melkein joka toinen kierros se onnistui tekemään. Mä kuitenkin aina aloitin ne.
Niin kuin mä aloitin eli aluksi, niin, mä aina aloitin, mä menetin pallon ja se tulee ja tekee. Niin ja sullakin on kuitenkin Dark Elf-joukkue, jolla pitäisi se pallo pysyä niin kädessä, että se ei ole mikään, että sulta on, sä oot vaan pudottanut pallon ja ne on poimittu sieltä vaan. Niin ja siis Kimmolla on Wood Elf-tiimi, että tota noin, niin, sillä on niitä kakkosen strengthiä J-pari, mulla on kaikilla kolmosen strengthiä, että se on niinku yksi ero, ja sitten mulla on vähän paremmat armorit. Mut sit taas mulla ei niitä kykyjä niinku linemaneilla ole mitään. Mä en tiedä, onko niillä, ei niillä käy vissiin. Teillä oli inducement ero melkein 300 000 vai? Oli, se oli yli siis 540 000. 540 000, no niin, eli nyt tässä puhutaan myös samalla, että no okei, nyt tätä just tämä kokemus on tavallaan tosi suhteellinen juttu. Koska Kimmo esimerkiksi on nyt sen innostumisensa kautta, että jos se on alkanut lokakuun puolesta välistä pelaa, niin se on pelannut näitä matseja tosi tiiviisti, ja sitten se on siellä Fumblessa, joka on niinku ihan oma juttusa, niin pelannut sit sitä Java-versiolla niinku ihmisiä vastaan siellä, kymmeniä matseja ymmärtääkseni. Niin, siis jos lasketaan noin netissä pelatut pelit mukaan, niin Kimmohan on jo aika kyllä se kokenut. On ihan kokenut. Ja sitten tässä tulee se, että myös hienolta voi tuo joukkuinen kehitys, että kyllähän nyt miten mä katselin sitä teidän matsia vähän sivusta, niin Kimmolla on kaksi aika ärsyttävää jätkää siellä, jotka tekee tuon vastahyökkäyksen tosi mahdolliseksi. Siellä on niinku kaksi wardanceria, jos toinen level on itselleen momenttia lisää, se on 9. Ja sitten toisella on se stripball blodge, lisättynä sidestepillä. Niin se pystyy tosi usein, että jos sulla vähänkin se pallo lipäsi jonnekin, niin se toi nämä kaksi tyyppiä sinne, niin sitten sä niinku blokkasit, mutta just kun ei tullut niitä tähtiä, et saanut jengiä alas, niin se, niin kauan kun se on pushback, niin tämä kaveri on niin kuin liimasin pallon vieressä koko ajan. Et se on... Se sidestep on tosi paha. Niin on. Ja mulla, siis et mulla ei ole kokemusta se, että miten sitä vastaan pitäisi pelata. Se pitää saada se jätkä ulos. Simpulasta. Niin, tai sitten pitää pystyä jotenkin rakensaamaan niin paljon porukkaa ympärille, että siitä ei ole mitään hyötyä, mutta se on aika harvinaista tollaisia jätkiä vastaan. Mutta että sitten just, että tavallaanhan sen yhden tyypin pallon vieras oleminen ei pitäisi olla toiselle haltijajoukkueelle hirveä ongelma. Että, niin, samalla lailla niin, voi niin, dokettaa se, irti ja heittää sen pallon pois. Juuri näin, ja sitten se, että kun niillä on se agility, niin se yhden häiritsijä kestää siinä. Että, se on ihan eri juttu, jos sitten menisi silleen, että yrittää sinne kolmosen agility, niin se tekee sen pallon nostaminen on 50-50 chance, jos siinä on se War Dancerin vieressä. Ja kaiken lisäksi se, niin kuin, mähän pelasin Kimmoa vastaan, mä targetoin sen pelaajan. Mä halusin koko ajan heittää sen niin kuin ulos, hakkasin sitä niin paljon kuin ikinä pystyin, foulasin sitä mahdollisesti. Mä tiesin, että niin kauan kun se on kentällä, niin mulla ei ole mitään rauhaa. Niin kuin... Mun pizza tulee. Aha, pelas. Pidetään pienet reittitasko. Mut joo, ne oli hauska, että viihdyttävät matsit kyllä molemmat perjantaina. Niin siis jos mä nyt sitä niinku ruodin, että mitä mä tein väärin. Yhden touchdownin mä annoin niinku ihan silleen, että jotenkin mä en niinku... Se oli sellainen niinku käytävä siellä laidassa ja mä en vaan niinku tajunnut, että se pääsee niin nopeasti tulee, vaikka se oli jo tehnyt varmaan 3 touchdownia siellä mennessä. Niin, ja mä niinku katsoin, että okei, nyt se lähtee tulemaan sieltä ja sitten juoksin mun omilla äijillä niinku silleen tänne ja mä en ottanut kofo-ritteja, mitkä mun olisi pitänyt ottaa. Että mun on toi, että mä tiedän niinku, että mun heikkaus on se, että mä en ota riskejä tarvitse. Ja niitä blokkejakin mä aina koitan saada sillä, että mä saan kahden napalla. Ja siltikään mä en saa niitä nurin niitä äijä, vaikka siellä on se 2 nappaa, niin kuin tossakin. No mä en näe nyt, tai siis silleen, en näe tuota tilannetta, mutta en koe, että sun go for itit on se ratkaiseva juttu, koska Kimmolla on se vauhti ylivoima suun nähden kuitenkin. Et se on inhottava juttu, että jos siellä on roikkuu se ysin liikkuva wardanceri siellä alakerrassa, niin siellä ei ole turvapaikkaa periaatteessa. Joo, mutta se olisi, siinä on ainakin ollut se pieni mahdollisuus, että sen dodge epäonnistuu. Nyt sillä ei ollut sitä, niin kuin, että... Mutta muutenkin tuossa niin kyllä mun on edelleenkin vaikea niin kuin, hahmottaa sitä aina, että, että kun nyt pallo on nyt niin kuin, täällä, sitten mä heitän äijät sinne ja sitten yhtäkkiä se alakerras sillä pallo onkin jo täällä. Että, niin kuin... No joo, ja sitten haltijat, Wood Elfit, niin on vaikea, että joukkoon pelataan vastaan, koska siinä ne pystyy vaihtamaan niin kuin, ihan kentän laidasta toisia ja tekemään tuollaisia isoja muutoksia, että... Että vaikka niinku kääpiöt tai jotkut, miksei örkitkin, niin on helpommin ennakoitavissa myös vastustajaa, että hei, että pallo voi olla nyt tuolla tai tuolla, mutta ei se nyt ihan toiselle puolelle. Niin, ja jopa niin kun ajattelee jotain skaveneitakin, mitkä liikkuu nopeasti, ei ne pysty samalla lailla koko joukkuetta siirtämään paikasta toiseen, koska niillä ei ole dodgea sit samalla lailla, ja eikä agilityä, että niillä on ne pari jätkää, jotka pääsee ihan mihin vaan, mutta UDF:llä pystyy siirtymään koko joukkue. Kyllä. Tavallaan laidasta toiseen. Niin. Ja siis
siinä tulee vaan sitten tietysti se, että jos on tasasta niin kuin noin blokkinoppia osalta, niin sitten se, että toisella on 500 000 kalliimpi joukko, eli käytännössä niitä skillejä löytyy niin paljon enemmän, niin sitten niin. Se, sekin alkaa kääntää sitä peliä. Mä otin ensimmäistä kertaa Staran Inducementeilla Hubris Rakartin, joka oli ihan ok, ja kyllä se on strength 4 ja sillä oli paljon kaikki kykyjä, mutta ei se ollut mikään semmoinen niin kuin, kuitenkaan mikään iso tekijä, että se yleensä jäisi siellä keskellä. Ja mä oon jotenkin vähän jumittunutkin siihen, että kun silloin se triiman siinä keskellä, niin mä yleensä niin kuin, että no niin kaikki tappamaan sitä, ja ensin tapetaan se voimakkaan ja sitten kun sitä ei saa tapettua. No tossa, niin, nyt mä niin no, varsinkin jos target on sitä voimakkaita jätkää sieltä, niin siihen saa menee. Mä luulen, että teet ihan saman esimerkiksi mua vastaan. Niin, tuo kuulostaa nyt sieltä, jos sä haluat etsiä itse ruoskia itseltä se, jonkun strategisen virheen, niin mun mielestä puumiehen targetointi ei ole se, mistä... Niin, koska se ei ole sen jengin voittavuuden, niin kun, ne voittaa ihan yhtä helposti ilman sitäkin, ja se on kaikkein hankalin saada sitä pois. En mä haluan ruoskia itseäni, mä haluan vaan löytää, niin kuin, mä haluan niin kuin oppia. Niin, totta kai. Mä en koskaan aloittanut sillä, että mä olisin blokannut sitä puumiehestä, koska mä en ole saanut muita kuin korkeintaan yhden napan niin kuin sitä vastaan. Mm. Mä yritin ensin aina blokata niin sen vieressä olevan tajat pois. Puumiehän on se kaardi, joka vaikeuttaa, ja sitten silloin toinen ei ole myöskin kaardi. Mä koitin niitä enemmänkin saada pois, ja sitten niin se jäi, mutta kuitenkin että se, niin kuin se taistelu keskittyy sen keskelle sitä kenttää. Mm. Ja sitoo niitä äijiä. Se on aika vaikea peli sillä niin kuin. No on, ja sitten mä luulen, että Kimmo on nyt vaan vaikea vastustaja. Että jos sä sanot, että se on voittanut mun käsittääkseni melkein 5 putkea. Mm. Että ei niin kuin muillakaan löytynyt tuolla kehittyneellä Wudafjongilla sellaista niin kuin vastustavaa taktiikkaa, mikä olisi toiminut. Että... Se, minkä mä nyt huomasin, koska siis mä en ole, nyt on niin kuin... Vai pelastit sitä tasan, Heikki? Ei, kun se oli se peli, missä mulla kaatui. Viimeisellä vuonna se niin olikin, ja, no niin, se oli melkein tasu. Jos nauhalle muistellaan tällaisia niin ikuimuistuisia hetkiä, niin taisin olla läsnä silloin, kun kaksipääkoblini paineli... Montakohan 4 vai 5 dotkea ja sitten sen toisen going forwardin kaatui sinne maaliviivalle. Kalkkiviivoille. Joo, se on... Mutta kyllä silläkin olisi pari sivusta katsojaa saatu siihen. Kyllä, kyllä. Mukaan peliin. Se oli hieno, koska se oli muistaakseni 16 vuoro. Se oli peli. Siinä kanssa just toi, että niin kuin pelit voi olla jännittäviä loppuun asti ja ratkaisu voi tulla viimeisen vuoron viimeisessä heitossa. mutta jos se oli selkeästi, niin kuin, mikä sitten, sä hävisit sen matsin sen takia. Joo, se olisi muuten ollut tasapeli. Se on mun ainoa tappio. Mm. Mutta nyt sitten taas selvästikin toi tasapeli oli sulle voitto tietyllä tavalla. Ihan niin kuin toinen fiilis tuossa, koska Kalle teki aika näytösluontoisesti 2-0 sen matsin. Ja mä olin siinä vaiheessa ehkä siirryin vähän sivulle, että tämä matsi on ikään kuin pelattu. Ja sitten yhtäkkiä sieltä rupesikin kuuluu Kalle, että sellaisia voikahtelua, että ei tämä homma mennäkään. Niin kuin. No Kalle ei muistanut throw-teammeittiä, niin no en mä tiedä, olisiko se vaikka olisi muistanutkin, niin olisiko puolustanut eri lailla. En tiedä. Niin Kallellahan se on siis liskamiesjoukkue ja silloin se ei hävinnyt yhtään ottelua vielä. Ei. Kalle on siis sellainen, niin kuin mä sanoisin, että vähän niin kuin musta hevonen, että jos pitäisi jostain jonkun puolesta lyödä vetoa, niin se on ollut niin kuin, se on selvinnyt sitä liskojen vaikeasta alusta. Mä oon nyt katsonut niin kuin kahta liskojoukkoja sivusta, en ole itse pelannut niillä, mutta huomannut, miten se kehityskäyrä menee. Ja se menee niin, että liskot on aluksi, niillä on iso voima ja ylivoima lähes kaikki joukkoja kohtaan, koska niillä on se 6 saurusta nelosen voimalla, jolla on 6 liike. Se on vaikea yhdistelmä, mutta kun niiltä puuttuu blokki ja ne ei pysty saamaan oikein mistään muusta kuin casualteista ja MVPistä nämä saurukset. Niin. Mutta Kalle on selviytynyt tällä niin kuin täysin pakastvedetyllä reilun 1 000 000 niin kuin liskojoukkoa tosi hyvin. Siis niin kuin just, että ei tappio, ainut joukko, jolla ei ole yhtään tappio liigassa. Ja nyt sillä on 4 saaruksella blokki. Se, niin kuin, mä kokisin, että ne koko ajan paranee, niin että Kalle oppii pelaamaan sen liskojoukkojen vahvuuksilla ja sillä on koko ajan paremmat asetit käydä. Se on vieläkin halpa joukkue, se sai hyvät inducementit melkein ketä tahansa vastaan vielä tuossa liigassa. Juuri näin. Ja sitä arvostan aina, kun underdog vie. En tiedä, johtuuko tämä jostain niin kuin Suomi-Rastan Neuvostoliittoon traumasta vai mistä. Kalle oli kuitenkin jonkun verran pelannut ennen tätä liikaa. On. Se ihan ei Kalle voida nyybiä minä pitää, mutta uusi joukkue. Mutta ehkä niin kuin, Kalle oli pelannut Örkeillä jonkin verran mua vastaan niin kuin
jo aikaisemmin. Ja, mutta yksittäisiä otteluita vaan. Et siellähän nyt niinku tavallaan, että jos toi, näitä podcast-esikuvia, eli Boat Down, Tackle Zone Radio, niin niissähän on usein just tää liiga-setti lopussa. Niin siellä on aina just sitten, että okei, että miten omat pelit on mennyt, mutta sitten omien pelien lisäksi se, että mikä on liigan tulevaisuus. Niin kyllä tässä nyt alkaa olla jo 2/3 peleistä pelattu, niin voisi lähteä heittämään tällaisia veikkauksia, että ketkä on top 4:ssä. Et nyt on jo niinku statistiikka ikään kuin sisällä aika paljon. Että. Mä en ole tätä noin niitä Kalle matseja siis silleen niin kuin sivusta seurannut, mutta se mitä mä oon jotenkin aistinut ja siitä tota sivukorvalla kuullut välillä, niin se ottaa riskejä. Ottaa, joo. Että tota, se on se, mitä mä taas en ole tehnyt ja miksi mä en ole ehkä sen pärjännyt. Että mä otan liian varman päälle. No en mä tiedä, mä en ole seurannut muita kuin sitä mua vastaan. Ehkä siinä ei tarvinnut ottaa riskejä, mutta ei se mun mielestä mitenkään erityisen isolla riskillä pelannut. Niin, mutta tosiaan ei tarvinnutkaan, koska silloin kun sillä meni hyvin, niin sillä meni hyvin ilman riskejä. Nyt täytyy sanoa, että tietysti mä oon nähnyt muutaman kallisen peli, jossa se esimerkiksi, joutukaan se Jukkaa vastaan tyytyy siihen tasapeliin. Niin siinähän, totta kai jos sä pelaat niin koko ajan voittavana tai johtavana joukkueena, niin sä voit vaan reagoida niihin vastustajan hyökkäyksiin ja sitten saada palloja ja sitä kautta niin kuin, oot ikään kuin aina niin kuin positiivisessa tilanteessa rakentaa sitä hyökkäystä, kun sä oot ikään kuin varastat sen vuoron toiselta. Et ehkä nyt ei nähty sitä sellaista niinku skinkkiirrottelua, mutta kyllähän Kalle sen verran, että se osaa laskea just ne blokit. Ei se sellaisia niinku hulluriskejä tarvitse, enkä niinku, en tarkoita, että ottaisikaan niitä. Mutta siinä on, veikkaisin, että on 4 parhaan joukossa, niinku, kun runkosarja saadaan joskus valmiiksi. Kuinka monta siinä nyt ylipäätään on, joilla on vielä mahdollisuus? Mä voin kaivaa tuossa noin tilanteen tähän. Niin ja ehkä itsellä tämä, että nyt on, mä oon itse pelannut niin huonosti tässä liigassa, että on melkein siirrettävä katse niin kuin muiden joukkueiden fiilistelyyn, koska ei itsellä ole 7 tappion jälkeen niin kuin mitään mahdollisuuksia olla siellä semifinaaleissa. Se on kyllä se yksi mun mielestä niin kuin semmoinen hienoa tässä Blood Bowlissa, että vaikka se on niin kuin tosi taktinen peli ja siinä niin kuin ne kaikki ne joukkueet on erilaisia ja ne kaikki kyvyt ja tämmöiset vaikuttaa, niin silti niiden noppienkin merkitys on hirveän iso. Että jos ei nopeutus ole kohdalleen, niin sä et voi mitään. Tästä me taitti käydä silloin Ruotsin mennessä aika hyvä keskustelu. Se on oikein hyvässä kohdassa se niin kuin random ja sitten se niin kuin taktiikka juttu. Mutta nyt syyllistyisin itsepetokseen, jos sanoisin, että tämä on täysin noppien vika. Että kyllä myös on ollut taktisia virheitä nekrotiimin johdossa. Et kokisin vähän sellaista niin kuin isompana ehkä strategisena virheenä mulla on ollut se, että mä oon niin kuin ollut niihin ihmissusiin liian ihastunut. Että se oli ehkä, on niin kuin, halusin ottaa haasteellisen varmasti erilaisen joukkueen kuin mitä oli se Kraustdorf, jota pelasin aikaisemmin. Ja sitten otin ton Necro, joka on kummallinen tietyllä tavalla, koska jos lähdetään ihan vaan siitä liikkeestä. Että siellä on niin kuin piissejä, jotka liikkuu 8, eli ihmissudet. Se on koulit, jotka menee 7, viktit, jotka menee 6, ja sitten iso lauma zombieita ja fleskoita, jotka menee 4. Eli se on niin kuin, se vaatii koko ajan, että siinä ei tavallaan niin kuin, siinä pitäisi keksiä jotenkin niille positionaaleille niin kuin selkeät roolit. Mä en ole ikinä niillä pelannut ja kerran vaan sua vastaan pelannut, mutta sitä rosteria kattoessa se ei mun mielestä vaikuta haasteellisella tiimillä. Kun katsoo sitä rosteria, niin näyttää sillä, että okei, tämähän on hyvä jengi, miksi mä en pelaa tällä. Niin. Mikä ja nyt tietysti on melkein mitä tahansa. Muuta kuin omaa jengiä katsoessa, niin tulee sellainen, että tämähän on paljon parempi. miksi mä en ole näillä pelannut? Aina vastustajalla on parempi jengi. Mä en tarkoita, että se rosteri olisi mitenkään erityisen haasteellinen siinä mielessä, että se olisi jotenkin, niin kuin, että se olisi niin kuin jotenkin vaikeaa, niin kuin, tai että se olisi selkeästi vähän niin kuin hobbitit tai tällä, että se olisi niin kuin, että se olisi niinku alivoimainen, mutta se on se sillä... Niillä on vähän kaikkea. Ja sitten se on just se, että se on sijoittumispeliä, ja sitten se on silleen, että kelle tavallaan antaa sitä niinku pallonvientivastuuta. Ja mä oon ehkä lähtenyt aika sellaisen niinku soitellen sotaan nopeita touchdowneja tekemään, ja aika isoilla riskeillä, ja sitten luottanut siihen, että sudet poistelee jengiä, ja sitten
kun ne on itse onnistunut aina mokistelemaan suunnilleen niin kuin muutamia viime matsia nyt sitten lukuun ottamatta, niin se on ollut silleen aika niin kuin, pelaisin eri lailla, jos nyt aloittaisin aika koneella pääsisi sinne alkuun. Siis se mikä tätä tuossa niin just tuosta alta vastaaja tilanteesta ja miksi nytkin tätä, kun on olympialaiset alkanut, niin Suomen lätkämaajoukkueella on hyviä maalivahtoja. Ja se jotenkin ehkä voisi liittyä siihen, että mä koen, että hyökkääminen on paljon vaikeampaa kuin puolustaminen. Koska silloin kun hyökkää, niin pitää tehdä ratkaisuja. Puolustaja voi vaan reagoida siihen, mitä hyökkää tekee. Mm. No joo, totta kai. Ettei se, niin kuin... Ja mä oon oikeastaan kokenut, että mulla on isommat ongelmat on ollut just siinä niin kuin ehkä oman hyökkäyksen niin kuin järjestelmä. Mä oon muutaman kerran kanssa sortunut ihan sellaisen niin kuin, vähän niin kuin ärsyttäviin aloittelijan moki, että sudet sinne tosi syvälle ja sitten alkaa repeä sellainen niin kuin kuilu siihen omien jätkien, että se mun joukko on niin kuin, että alapää on niitä zombeja ja fleskolemeja ja mun sudet on juossut sinne kauas irti ja ne odottaa sitä. Ne on ikään kuin toimii vähän niin kuin miten me pelasin skaveneilla, että heitetään ne ratcatcherit sinne niin kuin vähän niin kuin odottelemaan sitä hyvää syöttöä tai sitä handoffia ja sitten sinne niin kuin iskuetäisyydelle. Ja sitten se pallo menetetäänkin jo ennen kuin päästään heittämään sitä niille susille. Että silleen niin kuin, ehkä pikkusen enemmän malttia ja silleen, että vaikka on liike 8, niin ei tarvitse aina liikkua 8 ruutuun. Mm. Ihan sellainen niin kuin, perusjuttu, että niin kuin... Ja se, että mitä mä niin kuin, muistelen sitä, kun on joskus ihan ensimmäisiä kertaa palaipuoli pelannut, että kun sä saat sen pallon, niin sitten sä laitat sen yksinäisenä ja juoksee sinne, ja sitten se tapettaa, niin kuin saadaan nuorin. Niin sitä nyt ei onneksi enää kun tehtiin, no joo, sitten alkaa miettiä sitä, että okei, mitä mä teen, kun mulla on se pallo, niin just se, että pitäisi malttaa odotella ja kehitellä ja katella, mutta sitten kun sulla on vasta sellainen joku, joka juoksee nopeasti, niin sä et voi hirveän kauan niin kuin munissaan pallon kanssa, koska sitten sä tulee ne tyypit kimppuun. Että se on niin kuin silleen, se on jotenkin niin kuin, sitä on niin kuin vaikea tietää, että mitä aina pitäisi tehdä. Ja tuon mä näen niin kuin tosi hienona puolena sinne. Sen takia mä luulen, että sit tuota peli on jaksanut jengi pelata vuodesta 1986. On se, että siinä on nyt niin isot, niin kuin, siinä on 24 eri joukkuetta olla siinä perussetissä. Ja sitten näitä kaikkia niin kuin lisäjoukkoita. Että just se, että tavallaan niin kuin aidosti se peli on, niin kuin, mekaniikalta on tietenkin ollut jo nyt vuosia niin kuin sama suunnilleen. Mutta se, että miten tätä kyseistä jengiä vastaan pitäisi pelata. Hmm. Niin, ja siitä mä oonkin tuossa meidän liigassa iloinen, että meillähän vähän nyt oli siinä niin kuin edellisessä miniliigassa, missä oli 6 joukkoa, että ne alkoi näkyä myöskin se, että me oltiin pelattu ennen sitä liigaa aika paljon keskenään samoilla tiimeillä, niin sitten siinäkin alkoi tulee vähän sellainen, että nyt on niin kuin nämä tietyt matchupit on jo nähty. Niin. Mutta nyt on ollut tässä liigassa tosi hauskaa se, että siellä on niin kuin, tulee niin paljon erilaisia joukkoja vastaan ja myös erilaisia valmentajia. Että. Niin nyt jos mä tuossa katselen, että mitä joukkoja täällä on, niin Woodelfi, Kimmolla, sitten Pekallon Kaos, Heikellä on mikä sulla oli? Kaospakti. Niin, Kaospakti, Jannen Darkelfi, Kalle Lisko, Matin Kääpiöt, Villen Undead, Necro. Ja sitten Samosen Jukalla on toi Undead. Joo, ja sitten oli Heban Skaveni, meikäläisen Dark Elfi, eli meillä on 2 Dark Elfi-joukkuetta, ja sitten on tuon Mika Nyypärin ja Vekmanin örkit. Et 2 örkijoukkuetta ja 2 Dark Elfiä, ja muuten on eri. Niin, eli aika paljon siis kyllä on hajontaa. Tai on... Niin, ja sitten jos usein muissa niin ulkomaan podcasteissa kuulee jengi, niin kuin, että onko teidän liiga bashing liiga vai onko se running liiga tai muu, niin tuossa on mun mielestä just aika iso hajonta siinä, että mä en suoranaisesti voi sanoa niin kuin bashing liigaksikaan. Et mä en tiedä. Siinä on silleen aika erityyppisiä, että siellä on just niin kuin Wood Elf Skaven osasto, eli hirveät vauhtia, alhaista armoria, mutta sitten sieltä löytyy niin kuin Undeadia ja kääpiöitä, mitkä koetaan niin kuin kuitenkin Blood Bowlista, ne on siellä niin kuin bashing osastolla. Niin kuin. Sen mä huomasin, että just niin kuin liittyen tuohon pelitiheyteen, että kun mä nyt on siis helmikuun 9. päivä, niin joo, eli mä en tuossa tammikuussa pelannut yhtään ottelua, että mä oon edellisen kerran pelannut joskus joulukuun lopulla. Okei. Okay, eli mulla oli siinä semmoinen yli kuukauden tauko, niin mä huomasin sen, että mä joudun koko ajan niin miettiä, että miten sitä nyt taas menikään. Hmm. Se olisi muuten, hei, siellä on erittäin hyvä plugin, jota mä oon välillä käynyt vilkuilemassa, on se Graphical Statistics. Joo.
Niin sitä niin kuin oikeastaan, jos ne palkit avaat tuohon, niin mä luulen, että siitä kans tulee jotakin keskustelua. Niin kuin jos ajatellaan, että liikaa tälle, että menemättä nyt niin kuin just tai puhumatta pelkästään yksittäisten joukkueiden tai omien niin kuin kokemusta, vaan sille liikasta kokonaisuutena. Niin siellä on aika hauska silloin just ne, että missä kuussa on pelattu minkäkin verran otteluita. En mä tiedä, oletko katsonut sitä. Niin ja täällä on, niin, täällä on ja sit siellä on just se, että active teams. Eli nyt vaikka niitä otteluita on 40, niin tietenkään kaikki ei ole pelannut tasaisesti, vaan just niin kuin sanottiin tässä aikaisemmin, Kimmo on pelannut nyt täydet 11 ja sitten on muutamia, missä on... Jos se tulee, pistetään. Sillä... Mielestäni se on ihan hyvä sitä työntekoasennetta. Mut joo, murja pelimanne. No mites, kerro jotain siitä Barefootista. Se oli mahtava. Missä ne soitti? No oli Loosessa. Joo. Ei, se oli mites hirveästi se oli porukkaa lavalla sillä lailla. Kaikki oli mukaan sitten rempallaan. Ja 8 jäsentä siinä oli. Kolme kitaraa ja basisti ja pianisti ja sitten soitti toi fonia toi, sanoppa nyt, luomakangas pentti vai mikä, semmonen. Vaikka mä tunnen sen ihan hyvin, niin mä en tuntenut sitä, kun sillä ei ollut silmällä se. Se näytti ihan uskottavan paljon semmoiselta niin nuorelta tai vähän vanhemmalta Kari Väänäseltä, semmoiselta niin kuin, semmoinen puolalainen semmoinen niin kuin rokkari, joka niin kuin tietää, miten niin kuin autossa voi nukkua ja se voi pitää lämpimänä. Sitten se jotenkin siellä nurkassaan oli näin. No miten se eräopas laulee? Oliko Bohemiuden asti? Pate Musterilta näyttää vuosivuodelta edelleen. Tämä ei voi olla mitään muuta kuin hyvä asia. Voi näyttää niin teille kuva. No niin. Mutta no siis onko siinä pysyvästi noin paljon nyt jäseniä? En mä mitään. Ei niillä levyillä. Mä ostin ne pari viimeisintä levyä jos vähän aikaa sitten, eikä niissä. Niin missä se olisi keikassa? Luosissa? Ja olisiko silleen, että jos käydään keikalla missään muualla kuin Helsingissä, niin sitä on vähän vähemmän sitä soittajia. Niin, se voi olla siis myös ihan tämmöinen logistiikan perusjuttu. Mutta oli siis hyvä keikka. Se oli, kyllähän se toimii. Sehän on semmoista niin. Eikö toi vähän näitä Pate Musterilla? Tuliko mitään merkittäviä biisivetoja, kuten näin Everybody Hates Me at the Mall? Tai... Tuli joo. Ja sitten tuli joku uusi ihan semmoinen hyvä punaviska. Vähän semmoinen banjumiin. No niin. Bändihän vielä näyttääkin ihan bändiltä. Mm. Kyllä. Uusi semmoinen hyvä basisti, joka näytti semmoiselta niin kuin Nick Lowelta, semmoiselta herrasmies pukupäällä tai pukurokkari, tai harmaat hiukset kammattu taaksepäin. Joo. Ja ei siinä mitään. Se kuulosti just siltä, että 5 ekaa biisiä oli treenattu eilen. Ja sit siitä eteenpäin oli se, että kyllä näin sit kun me on lämmetty, niin varmaan ihan menee tälleen. Että aina joku muistaa. Mutta siis kyllä se harva bändi sitä tommoseen, niin kuin, pystyy tommoseen, niin kuin, kaikki on mukavasti rempallaan groovia sille, että se toimii. Ei, tavallaan ei niinku soita tiukasti, mutta se kuulostaa hyvältä. Vähän semmoinen rollari juttu. Parevuutissa mä oon vaan silleen, että tälleen vanhemmit on alkanut tökkiä ne sanotukset. Niin, ja sitten ei se laulaja silleen niinku oikeasti ole tavallaan hirveän hyvä. No en mä tiedä, se on ihan ok siis silleen laulajana, mutta niinku, kun ne on aika pitkälti... Huumorit sanotuksia tässä. Ei nyt oikein sanota mitään. Niin. No älkääs nyt, just tämä Everybody Hates Me at the Mall. Mun mielestä se on niinku hieno kuvaus. Mä oon kuullut sitä. Siis... Miettikää sitä jätkää, minkä näköinen se on. Sitten miettii just, jos puhuit äsken siitä kokoomus- tai sellaisesta jumppimeeningistä. Sitten on se just, missä niinku mennään, äidit vie sinne tyttärensä niinku, juomaan latte ja sitten ostelemaan jotain. Niin sitten kun ton näköinen jätkä tulee sinne, niinku, niin kaikkihan sitä vikkaa. Niin. Odotaan, niin se on se, että ei Pate Mustajärve kukaan ihan varmaan. No niin, mutta se on ehkä se, ihan se on koko kansan Pate, tai se on niin kuin lähisivossa just niin, kun... mutta se niin kyllä, se sen näkö, niin. En mä nyt kyllä sitä yhdennäköisyyttä löydä. Kun... No se oli niin pienellä tuossa kuvassa, jos sä olisit nähnyt paikan päällä. Siis tarvitsetko nyt ihohuokosten rasteritiheyttä vai mitä? Niin sitä, että siihen saa niinku tavallaan niitä pystyä, niitä hammastikkoja. Mikä se oli, Veikko Lavin ura, että mitä enemmän se kehittyy, niin ensin menee just hammastikkoja ja sitten menee tulitikko. Viimeiseksi jo tulitikkoja, koktailtikkoja ja lopuksi joku heinäseivässä. Niin. Tai niinku oliko se toi Maija entinen työkaveri, semmoinen vähän ronskimpi muija, niin se oli just sille tokas joku aamu, kun se tuli töihin. Oli kyllä taas semmoinen viikonloppu, että piti ihan aamulla katsoa peilistä, että minkähän ihohuokosen noista meikkaa silmäksi. Nyt mä lähden katsomaan, kun lapset syö puuroa. Siinä teille podcastin kuuntelijat vierailevat tähti Jussi Karjalainen. Ei juokse niiden saksien kanssa. Niin, sakset käyssä ei saa juosta. Näyttää leppäkertunta nämä sakset. Tulitko ylä kautta vai alakautta vai pärät julkakautta? Mä tulen aina ylhäältä.
Niin ja ulkokautta ei pääsekään nykyään, kun se ei niin. Avallettakaan. Kyllä. Pitsahan vinttiin taas. Noniin. Noniin. Moi moi. Moi moi. Moi. Mä luulen, että me just oltiin tälleen niin kuin ilman käsikirjoitusta syntyy parat asiat, eli tämmöinen vakiovieras aiheesta riippumatta ovikello soi ja Jussi aina ilmestyy kommentoimaan, mitä mistä ikinä puhutaankaan. Mun mielestä... Se on ihan hyvä. Harvoin, kun ei olisi pitänyt kyllä pysäyttää sitä. Niin. Tuossa siis olisi saanut oikeasti, nyt olisi voinut laittaa hashtag niin kuin, my first band ja siis että... Siis tässä on just, mistä ehkä tuossa vähän muutama sana vaihdettiin, eli podcastissa se, että mistä ne löytyy, ne, ketä kiinnostaa ne jutut ja mitkä ne aiheet on. Niin tavallaan just se, että mitäs jos tekee vaan niin, että puhuu kaikkea, mikä itseä kiinnostaa ja sitten katsoo, että mikä lähtee vetämään niin sanotusti. Että laittaa niitä hashtageja siihen enemmän. Ei ihmiset tiedä, missä kohdassa siellä tulee se vaan first band juttu. Niin. Että... Voisi niin. Muuten hashtagin nyt niinku, virallisesti suomentaa risuaidaksi ihan rehellisesti, kun se kuulostaa niin tietysti. No mä oon puhevammainen, mä mieluummin puhun hashtageista, mutta... siis, tossahan muuten yksi sellainen yleistopikki, millä saadaan niinku paljon huomiota aikaisemmin, on tää suomen kielen rappio nyt täällä, että oliks feimi on nyt niinku, että sitä suunnitellaan, että se voitais hyväksyä Suomeen, että jos jostain asiasta saa niinku mainetta, niin se on feimi. Kahdella iillä. No, en nyt muista kuinka monta iitä siinä oli, mutta... Tai siis kolme. Niin. Niin ottaa sä Heikki kanssa? En mä ota, kiitos. Okei, eli mä pistän sit vaan 8 kuppia. Vitsi, vitsi. Ja yksi on sitten sellainen, että jos puhuu jostakin aiheesta pitkään, niin sitten se leikataan aina väliin, tulee saa niin kuin special insertti, niin kuin just sitä Jussin musakorner. Ensin se olisi, että kukaan Erkkikään jaksa kuunnella puolta tuntia Blood Bowlin liigatapahtumista, ellei siihen välillä on just niin kuin hauskaa pikku kevennettä. Ja ikään kuin jotain, joka rikkoo sitä niin kuin rakennetta, että se niin kuin ihmiset ei jaksaa keskittyä enää mihinkään. No niin, mihin me jäätiin? Niin, siis jätinkö me kattelee itse asiassa sitä... Noin. Statistiikkaa, koska se just, että kun sä sanoit, että sä et ole kuukauden pelannut, niin toi aika hyvin näyttää sen, että miten muillakin se tavallaan, että kuinka moni pelaa aktiivisesti niin kuin kerran kuussa esimerkiksi tai kerran kahdessa viikossa tai silleen, että et, tai siinä taisi olla just niin, että siinä on aina kuukausia, että kuinka moni joukkueista on ollut, sillä on ollut joku tapahtuma siellä. Lokakuussa 4 joukkuetta on ollut aktiivisena. Mm. Marraskuussa 11. Eli ne on ne ystävyysottelut tietenkin, koska silloin liikaa vielä. Niin. Marraskuussa 11, joulukuussa 11. Sitten tammikuussa on ollut 8 ja nyt helmikuussa on ollut jo 9 joukkoa. Tai toi tammiko on ollut muillakin vähän hiljaisempi. Niin. En mä tiedä, mitä näistä muista No, yksi on siellä niinku, katsoppa sitä, se on musta mielenkiintoinen statistiikka, tehdyt maalit per kuukausi. Kuinka se niinku, mä näkisin, että siinä kanssa näkyy se, että valmentajat alkaa oppimaan, koska mä väittäisin, että aluksi tulee niitä maaleja, tulee, että tää oli nyt vähän niinku yllätysveto tää tavallaan tää 7 touchdownin matsissa, koska se, että aluksi niinku tulee just sellaiset, oho, ai niin, nyt se meneekin tuolta läpi, ja kun aloitetaan nyypien kanssa liikaa, niin niitä maaleja syntyy. Mulla meni ihan päinvastoin kyllä. Omalla, eka peli pelattiin 0-0, ja mulla oli tosi pitkään silleen, että mä olin tehnyt sen, mä voitin 1-0 ne pelit, mitkä mä voitin. Joo. Ja täällä on marraskuussa on touchdown-historia, niin marraskuussa 33, joulukuussa 45, tammikuussa 20. Tammikuussa oli niin vähän pelejäkin. Että, ja nyt helmikuuta, joka on vasta alullaan, niin 18.
Mut joo, se oli mielenkiintoinen tavallaan sitten, että koska tuosta just sitä annan mielessä niin se, että mitä on tavallaan, mitä matseja on itse sattunut näkemään sivusta tai miten oma pelit on mennyt. Mutta toi antaa niin sellaista kokonaiskuvaa siitä, että miten niin liiga kehittyy tai miten ylipäätänsä, niin kuin, miten syntyy niin maaleja tai käsualteja tai voitetaan. Yksi oli sellainen, mitä niin oli ennen liigaa. Se on itse asiassa mielenkiintoista nyt, kun meillä oli muutamia sellaisia, niin kuin, että tavallaan nelikenttänä ennen kuin aloitettiin liigaa, ne uhat ja mahdollisuudet. Ja, niin, kuin, niin siellä oli just yksi oli se, että niin kuin jengi epäili tätä, että tulee epätasasta, kun on niin kuin eri kokeneet joukkoja. Heikki sanoikin, se ei ollut ongelma. Sitten yksi, no täällä on niin kuin, ehkä mitä nyt tässä, mihin tämä keskustelun haluaisin johtaa, on se, että miten niin kuin tasaisesti nyt matse on pelattu. Eli nyt siellä on yksi, jolla on kaksi matsia, yksi, jolla on kolme matsia, suurin osa, jolla on jotain about. Kaikilla muilla on vähintään viisi. Niin että sitten se keskiarvo alkaa varmaan pyöriä sen jälkeen jossain 6-7 ottelussa tai jotain sellaista. Ja siihen tasaisuuteen vielä, niin ei pelkästään siis se, että tässä on pelaajia, jotka on uusia Bloodborne-pelaajia, mutta siellä on siis myös ihmisiä, jotka ei ole hirveästi pelannut mitään samantapaisiakaan pelejä. Mm. Että joille koko niin kuin tämmöinen niin kuin miniatyyripeli homma on ihan uutta. Niinpä, no joo, se on mitkä tullut. On tullut just tämän niin, epätavallisen peliympäristön kautta, mikä ei muuten tullut tuonne niin, nauhalle se, kun puhuttiin, niin, eli se, miten on tullut uusia pelaajia siis. Joo, ja se, niin, että siis, joo, se tuosta niinku paikasta, missä sitä liiga järjestetään, niin mun mielestä se, no tietysti talli on itselle vähän niinku kotikenttäetu, mutta mä näen, että siinä on paljon hyviä mahdollisuuksia niinku just sen suhteen, että se synnyttää tällaista niin kuin kiinnostusta siihen, että mitä nämä tyypit tekee, ja sitten mä näkisin, että siinä on nyt muutamia sellaisia, jotka on jo vähän niin kuin reunalla, että ne haluaa kokeilla. Mm-hmm. Että ne niin kuin, että tavallaan se oli tosi, olitko se just hakee sitä pizzaa, kun oli puhetta siitä, että siinä oli tämä oululainen, olisiko se Jani vai mikä sen nimi on. No joka tapauksessa Kimmon kavereita, katsonut Kimmon muutamia matseja siitä sivusta, sattunut olemaan samassa tilassa. Ja nyt sitten, kun Kalle tappoi sen Heikin Minotaurin, niin sitten oli silleen, että kuka tarjoaa kaljan. Niin se ulkopuolinen ihminen, joka oli vaan katsomassa pelejä, ikinä pelannut Blood Bowlia, niin halusi tarjota sitten Kallelle kaljan siitä Minotaurin tappamisesta, koska se oli hänen niin kuin suora lainaus, oli, että ensimmäistä kertaa mä näin näissä peleissä, että todella voimakkaita tunteita herää tämä juttu. Niin se oli mun mielestä ihan mahtavaa, se oli niin kuin hieno siinä, että se oli tosi vaikuttunut siitä Kallen juhlinnasta, ja sitten mä yritin just sille tietysti maalaa, että no, miksi tämä on Blood Bowl, eli tässä niin kyllä tässä maalejakin tehdään, palloa pelataan, mutta selvästi illan kovin sellainen äänipiikki syntyi silloin, kun se Minotauri kuoli. Mitä, pitäisikö se vähän käydä läpi, että oliko se Minotauri sun niin kuin tärkeä pelaaja? No siis on tietysti tärkeä sille, että se on kallis ja noin, ja se on pikkaa. Se oli levelöinyt vaan kerran, ei se mikään, niin kuin, niin. Mulla on rahaa sen verran, että mä ostan ensi pelin uuden, että ei se ollut mikään semmoinen, silleen mikään tähtipelaaja. Mm. Paljon siinä oli rahaa kiinni, ja kyllä mä heti ostan uuden samanlaisen, mutta et ei se ollut mikään, niin kuin, ei se mitenkään korvaamaton. Mm. Se on aika harvinainen tapahtuma. Sillä oli yksi levelöinti. Onko se kyllä armori vai mikä sillä armori silloin? Ysi vai kasi peräti. Niin. Ei sillä ole paksu armori, sitä on ollut vaikea saada nurin ylipäätään. Joo, no siis tuossa on just se, että mä väittäisin, tai en muista, että meidän, jos me ollaan nyt pelattu 40 matsia liigaa, niin nyt alkaa olla niin tuossa lähihistoriassa niin, niin sanottu uudelleen pelaamisen aloittamisen jälkeen, niin varmasti niin kuin lähennellä 100 ottelua ehkä jotain tällaista, niin en ole nähnyt pikkain kuolemaa. Tai en ainakaan muista, jos on sellaista. Sitä käy tosi harvoin. Ja ehkä se, vaikka sitten tosi usein, niin sitä targetoidaan. Eli just toi, mitä Jani puhui tuossa, että mikä oli mun mielestä ehkä just se niin sanottu tekninen kämmi on, että jos Woodelfell on puumies, niin miksi laittaa kauheasti siihen kiinni. Mutta et se, ja itselläkin se huomasi, että se monesti se pikkain mukanaolo on pelkästään niin kuin sitä, on hyötyä, vaikka se ei tekisi sulle yhtään kasualtia, tai siis tarkoitan, että jos mulla on omassa joukkueessa bikkaa. Koska se imee vastustajan mielenkiintoa usein, niin kuin, että vähän niin kuin, että just, että toi on uhka, mun pitää poistaa se. Vaikka just harva bikkaa tekee niitä maaleja. Niin, kun tavallaan vois ajatella, että paras tapa suhtautua vastustajan bikkaihin on se, että koittaa jättää ne yksin jonnekin, missä ne ei saa tehtyä mitään, eikä se, että tuo niiden ympärille paljon porukkaa, että niillä on koko ajan joku lyötävänä. Jos ajattelee omia vikkaita, niin
jos ne on hyödyttömiä pelissä, niin ne on hyödyttömiä sen takia, että vastustaja ei ollut lähellä ollenkaan. Ja jotkut vastustajat ainakin pystyy tekemään sen, että ei jää siihen viereen, niin sitten se pikkaa on aika orpo. Ja nyt täytyy, ehkä tuossa kaospaktilla, että jos jollakin, niin kuin, jos, mun mielestä se pikkaan kuolema on niin kuin harvinainen tapahtuma, mutta ehkä nyt jos ajatellaan sitä, ei se nyt niin kuin murskaisi tai sun joukkot, vaikka sulla ei ole rahaa, koska sulla on nyt tämä harvinainen joukko, tämä kaospakti, jossa on optio jopa kolmelle pikkaan. Ja sulla oli niin, niitä kaksi pelissä, kaksi, niin, että sulla on ollut trolli ja minotaari, että tavallaan se ei ole sellainen niin kuin, niin silleen iso juttu. Eikä ole kyseessä just sellainen tyyppi, joka olisi leveloinut pari kertaa, heittänyt tuplat tai jotain niin, tällaista. Niin, niin kuin... silloin oli perusskilli vaan. Käytätkö maitoa tai sokeria? Kyllä maitoa olisi juttu. Tai... Mutta täytyy kyllä sanoa myös, että seuraavaa jengiä, mitä rupeaa tekemään, mikä se nyt sitten tulee olemaan, niin voisi kokeilla sellaista, missä ei ole pikkaita, koska mä oon tähän mennessä pelannut. Niin, totta joo. Pelannut vaan sellaisilla, missä on. On se on örkeellä trolli, sit norsella jeti ja sit nyt tää, joo. Kiitos. Tuosta ja nyt niin... jos katsoo niitä jengejä, jotka johtaa meidän liikaa, niin niillä ei ole pikkaita. Niin. Onko kenelläkään? Liskoilla on. Liskoilla on kroksikori, mutta se... Mutta Pekka niin. Kaauksella ei ole. Tämä on itse asiassa nyt Pekka osti, mutta silloin kun Pekka menestyi ja pelasi hyvin, niin sillä ei ole. Kaauksella ei ole. Dark Elfeillä ei tietenkään ole. Skaveneilla ei ole. Skaveneillä ei ole. Niin, että... Tämä on kai mitä siis... se kertoo? Niin, no se kertoo sitä kai, mitä, mikä on kanssa niin kuin, tosi monessa tuollaisessa... No yksi sellainen mielenkiintoinen isompi keskustelu mun mielestä Blood Bowlin aiheesta voisi olla, että on tämä niinku statistiikka ja ikään kuin voittamisen pelaaminen ja sitten fluffi. Mm. Eli tavallaan se, että tai joku miniatyyriharrastus sen niinku vielä kolmantena ehkä niinku elementtinä. Et jos Jani sanoi, että miksi Dark Elf on siksi, kun oli nämä hienot figut, niin mulla ainakin se, että rakentaneen niitä miniatyyrejä, niin jos mulla on joukkueessa pikkaa-optio, niin totta kai mä haluan ottaa se pikkaa, koska se on niin hieno figuri ja se on hauska tehdä ja se on hauska maalata ja ei se niinku... Tosi monessa podcastissa ja muissa sanotaan jossain playbookeissa, että ei kannata ottaa pikkaita varsinkaan aloittavaan rosteriin, koska jos sulla on miljoona, niin se on just paljon rahaa, jolla sä saisit niitä hyviä perusjätkiä sinne. Et pikka on niinku lisää niitä, jos sä pelaisit vain niinku statistiikan pohjalta, että hei, että just mikä on hyödyllistä sun joukkueen voittamiselle. Niin tossa tota... Tosiaan mulla oli ensimmäistä kertaa oli nyt Star Player inducementeja hankittu, niin kun ei mulla niitä inducementeja ollut käytössäkään ihan hirveän paljon, mutta mulla on ollut niitä Wizardia ja Budweiser Baby ja extra trainingia tähän asti. Niin yksi syy oli just se, että mä ajattelin, että se saattaisi viedä niin se Kimmo huomioon, että mulla on se extraa, niin se kävisi niin sen kimppuun, mutta ei se sitten kyllä käynytkään mitenkään erityisemmin. Et mun mielestä Kimmo pelasi aika hyvin just niillä, että se keskittyi siihen palloon ja lähti kuljettelemaan sitä ja mä kämmäilin ja en opat ei oikein osunut ja kaikkea, että se yhdistää. Suksi oli huono. Niin, voitelu ei onnistunut. Ei ole koskaan ollut näin surkeat sukset katsotaan. Niin eikö muka ala-asteella edes silloin, kun hiihettiin ne hirveet lumiköntyt siellä niin kuin pohjassa. Eikö silloinkaan muka ollut niin huono? Mut niin tosta noin, niin mä oon tossa salaa miettinyt, että miten kehitetään tätä liikaa sit, kun aloitetaan seuraava kausi jossain vaiheessa, että mitä sääntömuutoksia odottaisiin, mitä pistelaskumuutoksia odottaisiin tälleen noin, niin hetkinen, mä en nyt just muista nyt yhtään. No mut ehkä tähän on hyvä laittaa just tälleen niin kuin, myös päiväkirjaomaisena merkintänä, että mehän otettiin aika spesiaali pistelaskujärjestelmä tähän aikaan liikaa, mikä oli kans sellainen ehkä, että jos oli uhat ja mahdollisuudet, niin se oli vähän sellainen niin kuin siinä välissä, että onko se uhka vai mahdollisuus. Eli tässä käytetään nyt niin kuin enemmän noissa viikonlopputurnauksissa käytettyä tällaista pistelaskujärjestelmää, jos voitosta tulee 60, tasapelistä 30, tappiosta 10. Ja sitten vielä sen lisäksi on tällaiset niin kun, lisäpisteet siitä, että jos on pystynyt tekemään enemmän käsualtoja kuin vastustaja tai pitämään maalieron pienenä, niin siitä saa tällaisia pieniä. Mut et... Niin, tai jos voittaa isolla erolla, niin siitä saa huomioon. Mutta se on ehkä vähän turhaa tolleen. Se on niin, että
mun mielestä se on ollut tosi harvoissa kohdissa, joissa se on niin kuin ikään kuin muuttanut. Kun se nyt oli vielä OBM:llä hyvin anto sille, koko ajan rinnalla kulki se, että kun OBM:llään ei käsittääkseni ollut jotenkin ainakaan helppo syöttää näitä lisäjuttuja. Joo, siellä ei pysty niin kuin ottelukohtaisesti. Niin, se järjestyshän oli muutamia poikkeuksia lukuun ottamatta lähes identtinen sen kanssa, mitä se laski, kun oli nämä 60-30-10. Niin, kuin, että niin se... Ei se pistelaskusysteemi ole ohjannut pelaamista silleen, että joku katsoisi, että nyt jos mä saan vielä yhden kasualtin, niin sit mä saan sen montako bonuspinnaa siitä nyt saa, että ei niitä tule silleen ajateltua siinä, ei, että samalla lailla voitosta tai tasurista pelataan, eikä kasualtierosta tai keep it closeista tai mistään. Juuri näin, ja, siis, ja että tuolla olisi lopullistakin meritystä, niin itse näen se vaan silleen, että se oli niin kuin, että tehdään niin kuin näkyväksi ikään kuin se, mikä yleensä on sitten, että jokaisessa turnauksessa tai liigassa on nämä, että tiebreakerit, eli että mitä sitten, jos on pisteitä yhtä paljon, niin nythän on ollut niin selkeät erot kuitenkin niin kuin pisteissä jo pelatessa, että ei ole niin kuin, mä kokisin, että tuossa on niin kuin, se on vähän niin kuin turhaa kirjanpitoa. S-liigaan ei mun mielestä mitään järkeä. Seuraavaan liigaan voi laittaa sitten jotain bonuksia, että sille tiimille, jolla on paras kasualtisuhde lopussa, niin joku muu bonus sitten. Että se ei ole matsikohtaisia pinnoja, vaan jotain tuollaisia ylimääräisiä palkintoja sitten parhaasta touchdown-erosta, parhaasta kasualtierosta, jostain tuommoisista. Mun mielestä voi ihan hyvin miettiä jotain ekstra palkintoja, jotain pientä kivaa, mutta... No siis tuohan on yksi kans, mitä voisi niinku tälleen aivoriimaisesti miettiä, niin on se, että ennen kuin mietitään ehkä edes sitä seuraavan liiga-aloitusta ja sen muutoksia, niin on se, että miten tämä vietäisi niinku komeeseen tavallaan finaaliin tämä liiga. Eli just toi, mistä Heikki puhui, että miten palkita tai muistaa nyt, niin kuin, nythän toi mikä poikkeaa edellisestä meidän tästä miniliigasta, missä oli 6 joukkuetta, niin kirjanpito oli tehty Excelissä ja se oli hyvin niinku vajavaisinta verrattuna tähän nyt tähän OBM:llä. Että OBM:llä antaa tosi helposti nyt meille statit siitä esimerkiksi, että kuka on tehnyt, siellä on koko ajan päivittyvä lista siitä, että kenellä on esimerkiksi pelaajista eniten kasualteja tehty. Mm. Ja itse asiassa taisi olla just tämä kyseinen Sarvipaavi Minotauri. Totta, joka... se oli siinä kärjessä, joo. Et, jos nyt niinku surutyölle jotain niinku lisävaikeutta. Näitä palkintoa voi jakaa postyymisti sitten. Niinku. Niin. Mutta tässä pisteenlaskussa oikeastaan mun mielestä se iso kysymys on se, että mikä on näiden... voittojen, tai niin kuin, kuinka paljon niitä pisteitä annetaan voitosta, kuinka paljon annetaan... No juu, no tämä on tämä suhde, että olisiko se sitten kuitenkin se niin kuin 2-1-0 parempi kuin se 3-1-0, joka niin kuin, vai mitä te olette mieltä? Niin, no, siis nyt meillä on 6-3-1 se suhde, mikä on vähän se on kummallinen. Se, niin, en mä ketti. Siis, kun se on niin kuin tosiasia, että toisella joukkueella on helpompi tehdä se touchdown niin kuin toisella. Mm. Niin jotenkin ne kasualti pitäisi ottaa mun mielestä huomioon jollain tavalla siinä pistelaskussa. Että se ei niin kuin mene liikaa siihen, että otetaan sitten vaan niitä nopeita. No liikassa kasualtit näkyy pitkässä juoksussa siinä, että sieltä tippuu pelaajia pois. Että tavallaan se passing tiimit hyötyy sitten sitä kautta. Että... Niin, eikä nyt... Nyt kun se on mukana tolleen, niin se niin kuin ikään kuin huomioidaan, mutta silleen lopulta on niin kuin mopo-ohjattavuuteen. Se ei tule muuttamaan sitä järjestystä. Se ei sitä liigajärjestykseen just vaikuta millään lailla. Että se on sitten, kun se tekee jo valmiiksi, että ainahan se on niin kuin hauska sellainen enemmänkin niin kuin just fluffiin liittyvä asia, että mä tein eniten käsualteja, tai tämä tietty kyseinen pelaaja oli nyt se, joka eniten niin kuin sai aikaiseksi niitä käsualteja, mutta ei se niin kuin voi merkitä sen joukkueen niin kuin liigasijoituksen rukaamista mihinkään suuntaan, että se on niinku... Eli touchdownit on ne kuitenkin, mitkä merkkaan. Niin, kyllä se mun mielestä on ihan hyvä liigassa. Touchdownit on se, mikä merkkaa, mutta pelitilanteessa ne ei ole välttämättä se, mikä on se, mistä ne isona niin. Tunteet niin, mistä nousee. Niin, se on kanssa hauska niinku pelibalanssillinen juttu, että sitten se on kuitenkin tuottaa tosi monesti niinku... Tai siinä on tavallaan niinku kolmas juttu mun mielestä sitten... Sellainen isompi, mitä voisi niin kuin miettiä, on se, että nyt kun mietitään tämän liigan, on niin kuin tämän liigan lopetus, sitten on se seuraava liiga, mutta sitten on vielä nyt tämä kolmas ehkä tällainen mielenkiintoinen topikki, on se varjotoiminta. Eli nyt kun on pelattu niin epätasaisesti ja tiedettiin, että se tulee tapahtuu se epätasainen pelaaminen, niin nyt miten pitää tavallaan niin kuin jotakin
sivuaktiviteettia yllä siinä, niin kuin, että ettei nyt mennä silleen pausemodelle, niin kuin, että kun on hyvä into päällä pelata, ja just Kimmokin sanoi, että hän haluaisi pelata sen yhden matsin viikossa vähintään, mitä hän on pelannut nyt, niin, kuin, niin tota, et jotakin sellaista niin kuin, sivuaktiviteettia siihen. Niin, siitä ei nyt ehkä ihan sellaista konsensusta eikä yleistä ajatusta, että mitä se vielä on, mutta tota, jotain, niin sanotusti vähän niin kuin Mauno Koivisto sanoi, että jotain tarvitsisi tehdä. Se varjoliika on tosi, siis, siis käytännössä se tarkoittaa sitä, että kun kokoonnutaan yleensä perjantai-iltana yhteen paikkaan pelaamaan, niin tota, sitten ne, ketkä on pelannut, niin ketkä ei saa niitä liikamatsia sinä iltana aikaiseksi, niin niillä olisi joku toinen matsi, jota ne voisi pelata. Että niin kuin ideana hyvä ja kannatettava, että se, että tota, mä tykkäisin pelata silloin samalla joukkueella aina. Että se olisi sitten niin kuin, että se kehittyisi sitten niissäkin otteluissa. Hitsi, mä nyt vasta tuli mieleen tässä, kun nyt puhuttiin, niin että se sinne meidän foorumille maalissa olisi tämä polli. Niin, että tehtäisiin vaan polli siitä, että mitä se varjo, koska just se, että niin kuin, eihän meidän tarvii nyt niin kuin, just kaikkien tulla sinne yhtä aikaa paikalle. Ja polli olisi helppo tehdä silleen vielä, että tota, sitten siinä saataisiin ihan suoraan tieto siitä, että vaan, ehkä nyt olisi se, että vaan muokkaisi sinne, että siellä olisi sellaiset niin kuin selkeät vaihtoehdot, että mitä se voisi olla se varjotoiminta. Koska mä en tiedä ihan, että mä luulen, että niin kuin moni, jotka nyt huutaa jonkun Resurrection Cupin perään varjotoimintana, niin ei ole ehkä ihan tarkkaa ajatusta, että mitä se sitten käytännössä merkitsee. Koska siis se Resurrectionin idea on se, että ne joukkueet eivät kehity, ne eivät muutu. Niin se, että esimerkiksi mä luulen, että Kimmolla ja Hebalakin esimerkiksi niin on tosi tärkeää se, että ne joukkueet kehittyy. Ja aika tosi monella. Mä luulen, että jos siellä olisi sellainen polli, että kumpi on tärkeämpää, voittaa se yksittäinen ottelu vai sitten niin kuin kokea sen joukkueen kehittymään. Niin villiveikkaus on, että enemmän jengi on siitä joukkojen kehityksessä kuitenkin. Mutta sitten se kysymys on lähinnä se, että ruvetaanko me pelaamaan varjoliigaa jollain toisilla jengeillä. Että siinä on sitten eri jengit. Niin. Äänestys on, se on hyvä idea kyllä. Niin. Jotenkin mä haluaisin keskittyä tuohon yhteen joukkueeseen nyt vielä. Mutta tietysti jollain toisella voi olla eri tilanne, että niin, se, itse asiassa tästä tuli mieleen, että yksi sellainen, mitä mun mielestä pitäisi sitten miettiä jatkossa, että tota, kun nythän on muutamia pelaajilla, niin ne toi niinku semmoisen niinku jo pelatun joukkueen, mutta ne ei ollut pelannut niinku livenä, vaan ne oli pelannut tietokoneella, Googlessa. Että onko tämä niinku hyvä asia vai onko se huono asia vai onko sillä mitään? Joo, ja toi liittyy musta enemmänkin siihen niinku iso ajatuksia sit siitä, mitä seuraavassa liigassa. No, mä en edes tiennyt, että kenen jengi mukaan. No hei, Baskaven jengi on OBMLS tehty, se on sieltä siirretty suoraan. Niin kuin se. Ai, se oli sieltä niin kuin, siellä pelannut jotain. Ja eikö Kimmolla sama? Ja Kimmolla oli niin kuin, pelattu livepelejä. Ja sitten okay. se Wood Elfi oli, niin kuin, se oli, mutta se oli muistaakseni joku 100 000 tai 200 000 kohdalla. Se ei niin voimakkaasti kehittynyt, mutta siis toi on yksi keskustelun aihe nyt sitten niin kuin jatkossa myös, että miten niin kuin suhtaudutaan tuohon. Sitten yksi, mistä ehkä perjantaina oli vähän puhetta, ja mistä niin kuin miestä olisi ihan hyvä järjestää vaikka polli, on se, että miten seuraavassa liigassa suhtaudutaan näihin liigan aikaisiin ystävyysotteluihin. Eli siis siitähän on muodostunut käytännössä nyt tällainen niin kuin, ei nimikkeellä varjotoiminta tai varjoliiga, mutta se on ollut sitä, että välillä on ollut sellaisia match-uppeja, että ei ole saanut aikaiseksi liigapeliä, mutta on saanut aikaa ystävyysottelun. Niin kuin, mä esimerkiksi halusin kuulla sellaisen vastauksen, että häiritseekö jotakin, tai onko jonkun mielestä huono idea, että liigajoukkueet pelaavat ystävyysotteluita. Kyllä ei. Ja sitten toinen juttu on se, että niin kuin, jos mietitään sitten seuraavaa liigaa, niin nythän tavallaan ne aluksi oli vähän sellaista niin kuin, aika värikästäkin keskustelua siellä foorumilla siitä, että just pitääkö aloittaa ihan puhtaalta pöydältä joukkoja, niin pitäisi niitä olla miljoonan joukkoja, tai saako ne olla aikaisempaa liigaa osallistuneita. Nyt varmasti on tämän liigan jälkeen monella ehkä halu jatkaa seuraavaan liigaan sillä uudella joukkoja. Niin mun mielestä tämä niin kuin eri lähtötaso joukkoilla, niin kuin,
muodostuu erilaiseksi keskusteluksi, ainakin jos ei muuta, niin nyt seuraava liiga. Mm. Että on useampia tyyppejä, kellä ehkä voisi olla ajatuksena jatkaa sillä vuonna. Joo. Ja sitten nyt on 12 pelaajaa. Jos tulee vielä lisää, niin sitten se kyllä pitäisi hajottaa. Se jotain. Pitää ehdottomasti pitää laittaa lohkoihin. Mm. Niin. Mutta siitä mä näkisin sellaisen, niin kuin, en mä tiedä, siinä on hauskoja niin illanviettoja tiedossa, joku järjestetään saa ne kultainen male, josta nostetaan ne lohkoarvonnat. Ja sitten se spekulaation määrä. Nyt suora se, lähetys netissä. Niin, todellakin. Striimataan sitten se, niin kuin, että joku onnetar nostaa sieltä sitten, että missä lohkossa pelataan. Ja nythän se nyt oli hauska, kun oli niin paljon uusia pelaajia, että tuolla aika raskas runkosarjajärjestelmä on ottaa 12 joukkueella kaikki vastaan. Mutta mun mielestä nyt se oli perusteltu, kun oli niin paljon uusia, ja sitten jengi ei tuntenut toisiaan ehkä ihmisinä, eikä myöskään niin kuin niitä puhumattakaan joukkueista tai muuta. Mm-hmm. Niin nythän se on paljon herkullisempi se lohkospekulaatio ja sitten se arvonnan tulos, kun jengi tietää jo vähän, että okei, toi pelaa tuolla jengillä ehkä jo edellisessä liigassa ollen, että se on paha siinä ja siinä suhteessa. Ja silleen siinä on. Kyllä. Että joo, että se, mikä niinku kokonaisuutena niin tämmöisen liigan pyörittämiseen liittyy, niin, tai mikä tulee mieleen tästä, niin on just se, että kun ei ole kokemusta oikeastaan kauhean. Mulla ei ainakaan ole, en ole pelannut yhtään tällaista liigaa aikaisemmin, niin just se, että mitä kaikkea siinä voi tapahtua, mitä kaikkea, niin kuin, että mitä se käytännössä toimii. Että mitä se aiheuttaa, että joku ei pääse pelaamaan tai jää niitä pelejä, jollekin tulee vähemmän ja jollekin enemmän ja kaikkea tälleen. Niin ei se oikeastaan selviä muuten kuin sen kokemuksen myötä. Mutta niin, että mä näkisin niin kuin tässä, että monet sellaiset jutut, niin kuin mitä me epäiltiin tyyliin just, että jaksaako jengi laittaa OBM:llä niitä pisteitä ja muuta. Niin, on nyt laitettu melkein matsin jälkeen. Niin, että ehkä siellä on, niin kuin, jos sanotaan, että seuraavana päivänä on 90% niistä ehkä joku jäänyt silleen, että jos on perjantain pelattu, niin sitten se on ollut maanantain siellä liven. Ja sellaista, että ei ole, kyllä mä en ole joutunut kenenkään perään kyselemään. Että joo, mä oon yllättynyt siitä. Mä niin kuin oletin, että hyvä, jos saadaan puolet aktiiviseksi siihen. Niin. Tietysti niin, kun matsissahan on aina kaksi pelaajaa, niin eihän niistä tarvitse olla kuin toinen aktiivinen. No. Ja sitten tietysti se, niin kuin, sullahan oli nyt suunnitelma jatkoa myöskin, tai ehkä jo tämän liigan aikana, että tehdä sellainen parempi lomake siihen. Niin se otteluraportti, kyllä. Mutta sekin on sellainen, että mun mielestä se on hyvin, tai palvelu ok, ja se on niinku hoitanut tehtävänsä, ja sitäkään ei olisi osannut tehdä sitä lomaketta niin kuin sen osaa nyt tehdä. Mm-hmm. Koska niinku nyt niinku käytännössä tietää paremmin, että mitkä siinä on ne hyvät sarakkeet olla olemassa, ja siinä on nyt selkeitä puutteita mun mielestä just se, että badly hurtia ei mennä merkitä mihinkään sinne. Jos sä kärsit badly hurtin, niin se merkitään vaan statti-miinukset ja muuta. Se on. Joo. Yksi mikä tässä nyt ei ole liigassa ihan alusta lähtien ei ole ollut, mutta tätä niin kuin sivutoimintaa, niin mun mielestä tämä, niin kuin, tämä etsintä tai tämä wanted-lista on hyvä. Mutta siitäkin pitäisi tehdä varmaan äänestys, että onko se ok suurimmalla osalla tai ei ole ok, että et niinku virallisesti julistetaan tällaisia niinku tappoa, mitkä niitä voisi sanoa. Tapporahoja. Niin. Mutta siis ne ei vaikuta peliin sinällään mitenkään, siis niistä ei saa siis mitään peliin liittyvää bonusta, niistä ei saa pinnoja eikä star player pointseja, vaan niistä saa niin, eikä niistä edes, saa kaljaa. Niin OBM-lässähän on nyt ollut sellainen, että siinä olisi mahdollisuus, että siis saa se rahaa, pelirahaa. Niin, pelirahaa. Niin, joo, ei ole siis siitä kyse, vaan niin kaljapalkkioista tällä niin, hetkellä. Mutta pitäisikö se olla? Niin, pitäisikö se olla ensi liigassa sitten ihan. Mun puolesta niin. se olisi tietysti, jos ajattelee niitä tapoja, että kasualteista haluaa palkita jengejä jotenkin, niin sitten tämä olisi tietysti, että sitten sinne voihan sen vaikka kontrolli, jokainen saa nimetä yhden pelaajan, jolla on niinku tavallaan hinta. Ja ymmärtääkseni OBM:ssä on ihan niinku siis järjestelmä on rakennettu sisälle sellainen, että sieltä sitten kiinnitetään omasta massista niinku rahaa sinne, ja siellä on sellainen, niinku, että se suoraan. Niin, ja sitten niin, sit se on tosiaan joukkueen massista. Joo, ja mä oon ainakin kattonut niin muiden liigojen niitä OBM:lle, niin siellä on joku sellainen symboli, että tyyliin, kun sä katsot tyypin rosteri, niin sä näet, että tästä on niin kuin, tiedätkö, palkkio tästä päästä. Mutta sitten tullaan oikeastaan siihen, että nythän tämä ottelujärjestys on meille ihan vapaa. Niin
sitten siinä tulee niinku tiettyjä etuja siitä, että kenet sä kohtaat seuraavaksi. Totta kai. No mun mielestä se on ihan käytännön pakko, että se ottelujärjestys on vapaa, koska muuten tää liiga venyisi ihan järkyttävän. Niin, kyllä. Se, silleen ei se ole tietenkään ihanteellinen systeemi, mutta tällä pelaajaporukalla niin ei ole vaihtoehtoja. Niin, ja mä näkisin kanssa sen, että se ei ton bounty-homman takia, se on niin paljon, siinä niin kuin nyt menisi pienen asian takia, tehtäisiin ihan hirveä muutos siihen niin kuin käytännön järjestelyihin, että just jos että just pelätään sitä, että mä tarjoan nyt, mulla on sovittu, että me pelataan Heiken kanssa ensi perjantaina, niin mä tarjoan maanantaina jo niin kuin ison tapporahan, että jos joku pystyisi ennen sitä hoitamaan ystävyysottelusta jossain niin kuin Henkiltä sen tärkeät jätkät, että eihän se, tai just mä tiedän, että mä tuun pelaamaan Heikkiä kierroksella 3, niin mä tarjoan jo kierroksella 1 susta niin kuin sun tärkeistä pelaajista tapporahoja. Se on vähän niin kuin sellainen lisää hauska pikku bonus siihen. Se ei tule ratkaisemaan mitään. Ei se, en mäkään usko. Mitään kuitenkaan. Niin. Mun pitää käydä vessaan. Mä luulen, että esimerkiksi Kimmolla on ollut just se, että hei, pitää olla jotain nyt uutta. Niin. Sinne alkaa sitten koko ajan siirtyä enemmän jengiä, kenellä on niin kuin se. Että onhan siellä, niin kuin, eikö sulla ole 8 matsia? Matilla on 8 matsia, onko Pekalla on 8 matsia? Siellä on aika monella. Siellä on nyt matseja pelattuna 11, 10, 8, 8, 8, sitten on 7 ja 6. Joo. Ja sitten 3 ja 2. Niin, mä tarkoitan sitä, että se ei ole niin kuin tällä tahdilla, niin se, ei ole, se on tosi äkkiä. Se on niin kuin maaliskuun alussa, niin se on, siellä on niin kuin tyyli 1/3 tai puolet niin, jopa. Niin, puuttuu yksi enää. Niin. Niin, ja sitten no okei, multa puuttuu, esimerkiksi mulla on 8 ja 2 niistä, mitkä multa puuttuu, on just ne, jotka on pelannut kaikkein vähiten. No niin. Tavallaan siellä on aika äkkiä kaikilla se 9 täynnä ja sitten puuttuu niin. No sullakin alkaa just olla se, että vaikka sulta puuttuu ne 3, niin sä oot aika usein siinä varjomeilingissä niin, mukana, niin. Koska sulle ei niinku vaan natsaa, että ne... Ja sitten siis, jos sinne ilmestyy se Vekman tai Nyberi, niin sitten niin moni käsi nousee ylös, että mä voin pelata. Se on ikään kuin, että niille natsaa niin moni, niin, mutta siinä jää aina pakosti rannalle ruikuttaa niin, että se, että... Niin. No, mutta ei... Ja sitten mä tiedän, että ne on nyt vielä molemmilla ollut, se on, niillä on isommat ulkomaanreissut ollut. Niin. Se on niin kuin, ei ole sellainen, että ne niin kuin... Että kyllä mä luulen, että sielläkin on ihan niin kuin silleen, on innostusta, mutta se on vain jotenkin nyt, että Vekman on siellä Balilla ja Nyberi lähtee mun mielestä nyt just jonnekin sinne kaukoitään niin kuin pidemmäksi aikaa. Tai niin kuin Kimmoksen heitti, että no mikä se este se on, että Skypen kautta on sitä Aikaero, mutta yöaika on sitten tuolla tallilla joku ja sitten ne on siellä päivällä jossain biitsillä sitten huutelemassa sieltä, että joo, lähetti X9. Sillähän saa varmaan myös mukavasti porukkaa lisää sieltä rannalta, ketä löytyy pelaajia. Äkkiä se on kansainvälinen liiga, kun ne oikeasti, että mikä sua noin naurattaa tuolla, mitä sä kattelet. Kattelet jotain hauskoa juttua sieltä täppäriltä, eikö mä pelaan lautapeliä täällä Suomeen. Jos siinä varjoliigassa voi ottaa minkä tahansa niin kuin uuden joukkueen, niin, ja voi periaatteessa aina vaihtaa sitä joukkueen, että tuoko se jotain vaikeuksia, onko siinä niin kuin... No tuo, siis mä kokisin sellaisia yleisiä vaikeuksia on se, että skillien niin kuin oppiminen, opettelu ja toisille niin kuin kommunikointi. Eli se on hidastaa niin kuin, se. Se hidastaa, mutta sitten se on myöskin just sellainen... Niin kuin, no ehkä sekin olisi nyt, se ei ole niin paha ongelma enää, kun alkaa nyt jengillä olemaan ne peruskillit hanskassa. Niin. Mutta se olisi ollut ehkä silleen, niin kuin sitä olisi ollut huono aloittaa, että joka viikko uudella jengillä. Mutta enemmänkin se just vaan, että millä sä nyt näytät sille kaverille, että nämä fikut onkin nyt se joukkue, jossa on ihan toisenlaiset skillit. Niin, se on. Ja se on ehkä niin kuin myöskin sellainen vähän, mikä on... Niin kuin että se on ehkä useampin kuultu juttu, ai tää oli se, jolla oli kaardi, tai ai tää oli se, jolla oli blokki. Että, tai se, että niinku, mikä johtaa pidentyneisiin peliaikoihin ja sitten sellaiseen niinku, turhaan, niinku, tavallaan mikä lisäsi sen pelin sellaista sujuvuutta, mutta tämä nyt ei niinku, surullisen kuulu sitten jenkki-skillirinkuloiden kautta, niin eikö ole niinku, löytynyt ratkaisua, että miten tavallaan fiksusti tehdään. Et mä olin niin innostunut sitä
magneettilibbeisistä, kun se pelasi Pekkaa vastaan, jolloin ne metalliset korkit ja sitten tuli vaan yksi helvetin kaos. Että se ei niin kuin, no, sopi joukkueeseen, joka on kaos, mutta tota, se ei toiminut. Se ei toiminut, että sitten niin kuin ne mun skillibeisit napsahteli koko ajan niihin pullonkorkkeihin kiinni ja se ei niin kuin, se, että sitten niin kuin, onko se vaan sitten vanha kun on herra Sinitarra, mutta sekin on niin kuin, no joo, mutta se on kyllä, mä oon huomannut, että mulla on tosi vaikea aina hahmottaa sitä, että siinä yleensä siinä pelin puolivälissä alkaa vähän niin kuin silleen, tai niitä, oliko tämä, tämä oli nyt se, oli näin ja näin. No joo, joo. Ja mutta siinä menee 3 sekuntia, kun kysyy ja saa vastauksen, että ei se nyt sinällään sitä peliä hidasta. No joo, ei, mutta ehkä sellaista niin kuin, no joo. Jos molemmat pelaajat muistaa, mitä niiden omilla on, se on tietysti, jos on jotain niin kuin vähän hätää kerättyä jengiä, että tämä figu on nyt tämä ja tämä on tämä, niin sitten se on tietysti, kun kumpikaan ei muista, että molempien pitää, no, niin, että ai toi, ootas mä katon, niin, niin, silloin tämä ja tämä, niin se hidastaa sitten jo. Juuri se, näin. Ja toi, tavallaan kysymään. Ja toi on ikään kuin mielestä, ja toi on mielestäni äskeinen kommenttisi oli vastaus Janille siihen, että tuleeko tässä jotakin ongelmia, jos on sellainen varjotoiminta, jossa vaihdetaan joka viikko sitä tyyliä, sitä joukkuetta. Niin on siinä niin kuin, mä koen, että se hidastaa, kun jos molemmilla on tuntematon jengi niin, ja sitten vielä sekavat figut. Niin, pitäisikö se meidän duunaa läjää semmoisia jotain? Nehän voisi olla jotain aika yksinkertaisiakin, vaikka jotain neliskanttisia peissejä, jotka olisivat oikeasti jollain sinitarolla. Niitä olisi semmoinen kasa ja sitten niihin voisi joka ajan kirjoittaa. Se olisi yksi. Niin. Niitä voitaisiin joskus puhustella sellainen niin kuin talkoot, niin olisi. Läjä sinitarra ja sitten olisi just ne yleisimmät ainakin toisenkin peliin vaikuttavat skillirinkulat. Niin, koska siinä on se hyvä puoli, että se auttaa niinku molempia muistamaan. Juuri näin, juuri näin. Ja sitten se, että se, että ne laitetaan siihen beissiin jollain tarroilla tai mitä meillä on näitä muita tapoja, se ei ratkaise just tota, että olisi tarve niinku nyt kokeilla jotakin jengiä. Niin olisi just siellä olisi aina sieltä niinku tallin nörttikaapista löytyisi sellaiset laatikot, missä olisi niitä skillirinkulat, mitä voisi laittaa niille figuille. Se olisi oikeasti mun mielestä sellainen, niin kuin, ja sekin on niin kuin, tavallaan nyt myöskin, kun ne liigajengit on kehittynyt koko ajan, niin se enemmän, että just, että mikä, millä, kumpis näistä War Dancerista nyt oli se, millä oli ne esterippuolit ja muut, niin sen kyllä sitten viimeistään toisella puolella sen muistaa jo, mutta sekin olisi ihan hyvä silleen heti alussa, niin kuin, tavallaan, että ihan vilkaisemalla huomaisi, että okei, se on toi. Ja silloin tätä noin, niin tuota niin, tästä on nyt joku 4-5 vuotta, kun heräteltiin henkiin tätä harrastusta niin kuin silleen pitkästä aikaa, niin muistan, että mulla oli niin kuin se, että mitä enemmän sääntöjä, niin sitä parempia. On kiva, kun on paljon erilaista kesällä ja silleen, mutta nyt vasta siihen hiljattain on niin kuin alkanut tajumaan sitä, että se, että on niinku vakiossa säännöt, niin siinä on niinku se mahdollisuus, että se on niinku, niitä ne voi muistaa ulkoa ja se antaa niinku sellaista niinku jatkuvuutta siihen hommaan. Kyllä, kyllä. Ja sitten se tavallaan peli muuttuu. Siinä on enemmän mahdollisuus, mitä nyt tuossa äsken puhuin, niinku, että niinku, on se fluffi ja on se voitosta pelaaminen. Se antaa ikään kuin, että mitä vähemmän sun täytyy enää niitä sääntöjä katsoa, niin sitä enemmän se alkaa olemaan sellaisia hauskoja tilanteita ja tapahtumia. Mm-hmm. Ja se pelin rytmi alkaa olla sellainen, että se ei ole silleen, että ai niin, mihin me jäätiin, mitä mä olin tekemässä ja mihin mä olin hyökkäämässä ja mitkä nämä sun jätkät oli, jos ollaan jouduttu lukemaan sitä skillikuvailua sinne niin kuin puolisen tuntia ja pähkäilemään, että mitä tapahtuu, kun tyyppi lätkähtää ilmasta toisen niskaan. Että sinällähän niin kuin se, ja tuollainen on helpottunut koko ajan. Ja sitten ehkä nyt sitten niin kuin, siinä on nyt pitäisi, tai itse huomasin, että olin ehkä vähän sille lähin niin kuin soitellen sotaan ton Dungeon Ballin kanssa, koska siinä en muistanut sitä faktaa, että niin kuin omasta innostuksesta niin huumaantuneena, niin kuin, että tässä on paljon tyyppejä, jotka on just opetellut nyt Blood Ballin säännöt. Niin ehkä on vaan tylsää nyt lähteä, tai siis se on niin kuin vaan liian nopeasti sitten joku taas ihan, vaikka se on hyvin pitkälle myös hyödyntää samoja sääntöjä, niin se sekoittaa sitä pakkaa nyt ehkä vähän turhalla tavalla sitten niin kuin kuitenkin. Niin, että jos se varjoliiga olisi Dungeon Ball. Niin, tai siis se, että se oli se yksi tällainen niin kuin ajatus, josta mä nyt ehkä vähän kohtuuttomasti innostun, oli se, että kun se mahdollistaisi sen, että ei tavallaan tarvitsisi etukäteen sopia, että ketä sinne varjoittuun tulee, vaan että vähän tolleen, että
ilmoitus foorumeille, että nyt perjantaina pelataan, näin ja nämä liigamatsit on nyt sovittu, sitten tulkaa vaan ja katsotaan, mitä sitten tapahtuu. Niin siihen niin Dungeon Ball tavallaan niin sopisi, mutta sitten siinä on ehkä niin liian monta estettä ja se ehkä rajaa sitten niitä tyyppejä pois, ketkä on just opetellut perustuvaa. No siitä täytyy puhua niiden tyyppien kanssa, koska nämä meidän Dungeon Ball-säädöt ei ole niin monimutkaiset. Niin. Siitä ei tule niin paljon. Ne säikähti niitä Dungeon Ball-sääntöjä, mitkä, mitkä oli esillä siinä. Niin, ne Games Workshopin. Meidän niin. säännöt on kuitenkin niin paljon yksinkertaisemmat, että ne... Niiden oppiminen ei välttämättä. No toikin on ehkä ihan totta, että joo, että se on, mutta sitten siinä on myös sellaisia, niin kuin se, että sen lisäksi, että ne on niin kuin helpommat ja just kun niissä voisi käyttää niitä samoja joukkoita, niin ne, on niin kuin, ne vähentää sitä niin kuin alkujuttua, mutta se on vaan luonteeltaan ehkä sitten kuitenkin niin toisenlainen peli, että jos, no, mutta siitäkin on helppo järjestää joku polli. Et siinä on niin kuin jo melkein kolmea ainakin tällaiseen kyselyyn, mistä olisi ihan hauska. Ei nyt ehkä niitä tarvii vähän niin kuin neuvoantavat EU-kansanäänestykset, että äänestetään niin kauan, kunnes tulee se oikea vastaus sieltä, että me ollaan tyytyväisiä. Mutta tai että emme sito, että jos jengi äänestää Dungeon Ballia vastaan, niin mä silti tuun tyrkyttämään sitä koko ajan. Mutta siis joo, siis sehän mikä niinku tässä ei liity tähän peliin sillään, mutta mitä mä oon miettinyt tässä jonkin verran, että just kun meitä on monta tässä näin ja sit kuitenkin pitää tehdä jotain päätöksiä aina välillä. Meidän periaatteella niitä päätöksiä tehdään, tai jotenkin itsellä on niinku tärkeää se, että ne tehtäisiin mahdollisimman niin kuin läpinäkyvästi. No sit se polli on mun mielestä. Polli on aika hyvä työväline siihen. Että... Okei, siinä on tietysti se, että mitkä vaihtoehdot sinne tulee. No niin, siinä tämä on. Niin kuin... Meitä on niin monta, että kaikkia ei saa millään ikinä paikalle kuitenkaan. Niin, eikä tavallaan, siinähän on niin kuin just, että turha nyt tehdä sitä niin kuin hirveätä komiteatyöskentelyä ja kokouksia ja sitten niin kuin demokraattisia päätöksiä, joka ei niin kuin oikein kenenkään mielestä kivaa. Niin, ei niin, joo, mutta se on mun mielestä vaan niin kuin mielenkiintoinen puoli, mitä itse en ole niin kuin juurikaan koskaan aikaisemmin missään joutunut niin paljon pohtimaan, että kun on, tehdään ikään kuin päätöksiä, on niin kuin tämmöinen niin kuin toimiva yhteisö, ja sitten niin kuin haluaisi, että suurin osa olisi niin kuin niiden päätösten takana. Ettei tulisi niin kuin sitä tilannetta, että pieni porukka päättää niin kuin kaikkien puolesta. Niin, itsehän näen tämän niin kuin jotenkin visuaalisesti, ehkä tämmöisestä ajankohdasta, niin näen itseäni niin kuin Putinina siellä olympialaisia järjestelmässä. Se on ihan sama, että mitä se Venäjän kansa haluaa. Nyt tulee tällaiset kisat just sinne, missä mä haluan, että ne tapahtuu. Ja just sellaiset tuomarit on niissä slooppikisoissa, kun mä haluan. Mutta no joo. On se, mutta mun mielestä toi, mikä on tässä ollut niin kuin avustavana ihan mahtava juttu, niin on ollut just toi foorumi ja sitten se OBM. Elikkä se tavallaan mahdollistaa tuollaiselta isoltakin porukalta aika. Siellä on suht aktiivisesti niin kuin keskustelu ollut siellä, mistä olin kans iloisesti yllättynyt, on se foorumi. Että siellä on, niin kuin, olisiko siellä 500 kommenttia aiheesta, usein sellaisia niin kuin pieniä heittoja, mutta kuitenkin, ja siellä, no sieltä olisi kyllä myös mielenkiintoista nähdä, että kuinka, kyllä sen keskustelu on nyt, siellä on tietenkin ainahan tällaisessa hommassa on muutamat aktiivit ja sitten osa, jotka, mutta ainakin sitä selvästi niin kuin jengi seuraa ja sitten niin kuin ilmestyy paikalle, vaikka eivät kommentoisi sinne mitään, niin ovat kuitenkin tietoisia siitä, että nyt tuolla pelataan sillä tavalla. Niin. Internet on hieno keksintä. Ei kun mennä, että oli ihan internet olemassa, kun pelattiin sitä pienempää liigaa, mutta meillä ei ollut, niin kuin, ei ollut foorumia eikä ollut OBM:llä, niin sitten tavallaan niin kuin, se tuntui raskaammalta myös se, ihan niin kuin, käytännössä vaan siirtää sitten. Eikä meillä ollut noita itse asiassa niin kuin, ottelutkin, niin ne oli, että piti ottaa aina ne molemmat joukkueiden rosterit ja sitten ruveta siirtämään niitä niin kuin Exceliin ja itse laskea sitten ne pisteet ja muuta. Niin siinä, se ei nyt kuulla joukkueella oikeasti mikään mahdoton homma ollut, mutta oli siinä nyt aina sitten, että varsinkin jos sitä 12 joukkueella pyörittäisiin silleen niin kuin jossain itse Excelissä, niin se olisi niin kuin oikeasti vaan tylsä lisähomma niin kuin siinä. Niin yksi sellainen, mikä ei oikein, no sekin oli mun semmoinen tuli vaan se idea silloin yhdessä vaiheessa, mä perustin sen Twitterin tilin, Twitterin olisi voinut laittaa, mutta käytännössähän se on niin, että ei siinä oikein hirveä pelaa mitään laitteet silloin, kun sä pelaat.
Ei niin, se olisi vaan sellainen, ja sitten, se olisi vaan niin kuin sellainen ylimääräisen toimitsijan homma, ja sitten mä en tiedä kuka niitä sitten tulisi lukeneeksi, että se on vähän niin kuin silleen, että sitten kun se matsi on valmis, niin voi lukea sen niin kuin homman sieltä OVM-alasta. Niin, siellä on kuitenkin nyt vähän runsas sanasemmat raportit kuin pelkät luvut, niin sieltä niin näkee sen, mitä on. Niin. Ja toki siinä, jos tuota ihmisellä olisi tabletteja tai jotain miniläppäreitä, niin niillähän voisi aika reaaliaikaisesti laittaa sitä tietoa nettiin, mutta tuota, toisaalta on oikeastaan aika hyvä, että ne on myöskin paperilla, niin voidaan aina tarkistaa, mitä silloin pelin aikana. Tai siis mulla oli jotenkin sellainen tuntuma, että kun sä kirjoitat kynällä paperille, niin sä et tee niin paljon virheitä siinä, kuin että sä näpyttäisit ne koneelle. Niin, no kun nyt just tuli mieleen se, että Kalle huutaa yhtäkkiä tuolta alliperintään, että mun skinkillä on 15 maali tästä matsista tai jotain. Niin, mä olin laittanut touchdown-sarakkeisiin sen pelaajan numeroon. Niin, mutta... Enkä ykköstä niin, sen niin, pelaajan. Mä kans uskon kyllä tässä, täytyy sanoa kynä ja paperi, että harvemmin tulee kynällä paperille laitettua, että 15 maalia on tehty, mutta se on tietokoneella niin helppo. Ja sitten ihan tuolla niin kuin lyöntivirhe, että se vaan, että se on vähän epäresponsiivinen se niin, ohjelma, se niin se tuleekin 11, kun sä oot, no, laitoin ja sitten, no niin, ja seuraavaan sen sarakkeeseen. Että en mä kanssa niin kuin, noin toimivat vehkeet tuon foorumia OPM:llä, että vielä kun saa se uuden lomakkeen ja sitten voisi olla esimerkiksi siellä sellainen tallilla sellainen pikku kansio, johon voisi laittaa ne niin kuin, sitten läjään. Niin kuin. Vanhoja rostereita mun mielestä ei mitään, mutta sitten ne, niin kuin, kun nyt tässä on muutamia tilanteita ollut silleen, että vaikka se on syötetty sinne, niin esimerkiksi mun ja Janne välisestä matsista, niin täytyy sanoa, että itse olin vaan unohtanut laittaa sinne, että mitä siitä tuli ne massiheittoja. Me oltiin heitetty ne rahat ja Janne oli merkannut itselleen sen sinne omaan rosteriinsa, mutta nekin niin kuin, vaan ne helposti jää. Että sitten niinku, nyt sitten, että missä XY-paikassa se on, kun se matsi, että Jannekin huomasi sen vasta jälkikäteen, kun se oli ruvennut, se oli niinku kaksinkertainen kirjanpito, eli se on pitänyt siellä omassa Excel-failissa aina sitä niinku joukkoa, että siirtänyt sinne ne niinku rosterin tapahtumat. Ja sitten mä oon laittanut niinku matseista ne sinne OBM:lle. Sitten voi huomioida, että nyt ei nää niinku natsaa, että tota, hänellä onkin Excelissä enemmän rahaa kuin niinku OBM:llä. Niin sitten oli helppo käydä katsoa, oho, täällä on vaan jäänyt tyhjäksi ja rahansa oikein. Niin, joo. Siis, joo, tosiaan... Tollastahan kans käy tosi helposti, mutta jos ne olisi siellä kaikki niin kuin, paikan päällä laittaa sinne jonnekin kansioon, tai vaikka sitten olisi seuraavalla kerralla sinne niin kuin, ikään kuin arkistoon sen. Että... Se pitäisi tehdä silleen, että ne pitäisi muistaa kiikuttaa takaisin, koska kotona mä oon ainakin aina syöttänyt. Niin sit... Niinpä, ei, no niin se pitäisi tehdä. Kello on yleensä niin paljon siinä, kun lopettaa, ettei sillä jaksa aikaa. Ei, niinpä. Ja siinä tulee sitten just ne viimeistään ne syöttövirheet, olisitko silleen silmät ristissä. Joo, mä olen tekenyt sitä uutta ottelun raporttia, mutta itse asiassa tyssä siihen, kun mä en oikein löytänyt mitään. Tai siis mä tein sitä jollain tota, Googlen jollain tämmöisellä tota, niin softalla piirtelin niitä, mutta sitten totesin, että tämä ei ole ihan paras softa tekee sellaista lomaketta, ja mä en edes ihan tiedä, että millä mun kannattaisi tehdä sen. No mä voin kyllä sitten, jos sä saat sen niin kuin, vaan millään niin kuin ne tekstit ja kaikki, kun toihan on ollut sellainen, niin kuin, mistäs toi oli muuten otettu? Oliko toi jos... Mä en alkaa... Se oli suojattu. Se mä yritin avata sen InDesignin sen tota... Tai Illuun sen tota... Tän nykyisen otteluraporttipohjan, niin se oli se, että anna salasana, että tätä ei saa auki. Niin ne tekstikentät ja muut ei ollut muokattavissa. Sitten mä olin vaan sille, että no antaa olla, että en mä niinku... Ihan vaan se, että se helpottaisi niin paljon, kun ne olisi ne tekstit, olisi niinku tekstejä. Milläkään tota softalla yleensä tommosia tehdään niinku paperilomakkeita? No, InDesign mä kuvattelin, että on yleensä. Okei. Okay. Tai sillä mä ainakin itse noin tollasen piirtelisin. Joo. Ja sit sen niin periaatteessa, koska nykyään kaikki lomakkeet melkein pitää olla PDF-nä, niin sit sieltä saa helposti myös PDF-n sitten. Vaan mä myös aika monesti tehdä ihan jollain Wordillä ja... Excelissä. Mistä me sitten jutellaan? Onko tämä Blood Bowl-aihe nyt? No tässä on kyllä aika monta kulmaa tähän jo löydetty. Että... Tuo oli hyvä tuo Jussin musavierailu tuossa välissä. Mitäs, ootko mitään pelaillut tuota tietokoneella? Onko sulla vielä
World of Tanks. Tota, kyllä mä sitä on, mutta hyvin vähän. Siis semmoista niinku, iltaisin, jos kärkään, niin pari matsia. Tämä on se niinku, sillä tavalla lähentynyt ihan mielettömästi. Mutta en ole hylännyt sitä kuitenkaan. Kyllä, sitä, kyllä siihen mielellä aina pistää pikkasen aikaa. Mulla on nyt jännä tilanne tuossa niinku, tietokonepelien tai tällaista konsolipelien pelaamisessa. Muistan, että mä olin joskus lapsena niinku Fatserin musiikkikerros. Mikä oli se, että tuli aina niinku joku kuukauden levy ja sit sai valita tietysti, niinku muita levyjä. Ja nyt Xbox Liveissa niin on vähän vastaava juttu. Eli siis se, että sä maksat siitä, että saat pelata netissä tieteen kiinteän kuukausimaksu. Mutta nyt tulee aina kerran kuukaudessa tulee myös ilmainen peli, joka liittyy ikään kuin jäsenyysetuna siihen. Niin, kun mä, niin on tullut tutustuttua sellaisiin peleihin, mitä ne ikinä muuten ruvennut pelaamaan. Ja se on nyt yliedustettuna tässä viime kuukausien aikana niin kuin zombi-mättö-genere, joka on niin kuin itse ollut sellainen, että zombeja, että ei vaan niin kuin kiinnosta, että en mä niin kuin jaksa. Ja nyt on niin kuin sitten useammin pari sellaista, ja yhtäkkiä on, että nämä on helvetin hauska. Et niinku, tavallaan tuli vähän sellainen, että et niinku, koko tuo niinku pelaaminen on niinku, varsinkin niinku tietokoneella ja konsolilla niin laajentunut siitä, että jos muistat 64-osalla, niin kaikki suunnilleen tietii, että et, nämä on ne pelit, ja tiedät sä, että Winter Sports ja niinku, Blue Max. Niin, Elite. Se oli niinku yleistä tietoa. Nyt on niinku sille, että huomaa, että tuolla on kokonaisia niinku erittäin suosittuja peligenrejä, mistä minulla ei ole mitään hajua, että mitä ne on. Mm-hmm. Miten, tai siis, tai no vähän tuo World of Tankskin, ihan silleen, en ole sitä itse pelannut, mutta se on niinku helvetin iso peli-ilmiö. Että siellä on niinku miljoonia pelaajia ja se pyörittää älytöntä liikevaihtoa. Kiinnostavaa niinku tuolla yleisellä niinku tasolla. Että niinku... Sehän ei ole tullut Xboxilla missään vielä. Mun mielestä siitä oli joku beta ainakin tarjolla. Ja se oli kyllä, se on julkaistu, niin kuin, että se on, ainakin jos se ei nyt ole vielä livenä, niin se on niin kuin vahvasti tulossa. Ja se on ikään kuin ensimmäisiä Xboxin myös tällaisia, että sä saat sen niin kuin koko sen, tai niin no, se vähän vastaavasti niin kuin tässä nämä ilmaiset, kuukauden ilmaiset pelit, niin se on kanssa, se on, niin kuin se on muillakin alustoilla täysin ilmainen peli, niin kuin se perus. Mutta kyllähän säkin, mitä sä oot sinne ostellut isompia talleja ja niinku... Siis joo, mä en ole ikinä mihinkään peliä laittanut niin paljon rahaa kuin miten mä oon tuohon nyt tässä muutaman parin kolmen vuoden aikana pistänyt. Että se on kyllä aika nerokas niin se liike-idea, että jos siinä olisi ollut joku kuukausimaksu aluksi, niin enhän mä olisin alkanut pelata niin koko peliä. Mutta se on ilmainen, saa sen, että siellä pelaa ja sitten huomaa tässä vaiheessa, että perkele, että nyt itse asiassa olisi ihan hyödyllistä laittaa muutama euro tähän näin, ja sittenhän niitä tulee laitettua niitä euroja siihen. Samalla ideallahan nämä toimii nämä kaikki Clash of Clansit ja muutkin, että se raha ei ole niin kuin pakollinen juttu, mutta se helpottaa sitten pelaamista. No toi on kans joo silleen, että jos on pelannut itse jostain 64-ajoista asti niin tietokoneen tällaisia pelejä, niin tämä on niin älytön muutos siihen, että niin kuin ainahan niinku 64-osakin pelattiin ilmaiseksi niitä pelejä, kun se oli niinku piratismia. Mutta nyt on just toi freemium-peligenere ja sen niinku valtava menestys. Niinku, et käytännössä pelit, ja jos joku tän olisi kans sanonut niinku 80-luvulla, että pelijakelijan kannattaa jaella se peli täysin ilmaiseksi. Mm. Ja sitten, että pienistä puroista alkaa silloin tulla. Silloin ei olisi ollut sitä jakelukanavaa. No ei, no silloin totta. Mutta moni muu, se on tietysti, totta kai nämä kanavat on niinku mahdollistanut sen, että ja just kaikki puhelimissa on niinku koko ajan ihmisillä on laskutustiedot ja kaikki tällainen, niinku eihän 64-osalla niinku olisi voinut mitenkään järjestää tota niinku, että maksa 30 senttiä, niin saat niinku... Käyt pankissa ja maksat 30 markkaa ja palvelumaksa niin... sitä, että saat sekin sieltä, minkä voit lähettää. Faksataan jenkeen jollekin ja sit sulle tulee joku koodi, jolla sä voit unlockkaa uuden lajin Winter Sportsiin, niin... Niin ei olisi ehkä lyönyt leville. No siis minä ja mun veli ostettiin aikoinaan Amiga 500 vuonna 90 muistaakseni ja modeemi heti siinä samassa rytäkässä. Ja aika nopeasti sit meidän äiti kekkasi, että nythän on tämmönen niinku, että pankki pääsee maksamaan laskuja. Niin se on kyllä, että meillä on niinkin kotona kyllä. Mä en muista, miksi sit sanottiin silloin, ei se nettipankki ollut. Amigalla pystyi menemään nettipankkiin maksaa laskuilla. Kyllä pystyi, siis se oli ihan täysin tekstipohjainen. Mutta kyllä.
Ja siis periaatteessa millä tahansa koneella olisi varmaan pystynyt sen tekemään, mm-hmm. mihin saat modemmin kiinni ja mikä jollain tavalla pystyy niin kuin... Tässä täytyy kiinnittää vielä huomiota siihen, että aloittajan tekijä oli siis niin kuin teidän äiti. Se oli joo, että eihän, no kato, kun mä olen itse ollut teini-ikäinen silloin, niin mulla mitään laskuja tarvinnut maksaa. Hmm. Ei, kun mä mennään, että muista on niin kuin jonkunnäköinen tilastopoikkeama, että ainakin niin kuin mä luulen, että perheessä, niin kuin, niin. Kun Amiga tulee, niin äiti vaan just tuo mehua ja keksiä, kun siellä pelataan, mutta ettei äiti ollut silleen, että hei, tällähän voidaan maksaa laskut. Niin. Mun mielestä se on vaan niin kuin, että poikkeuksellista ja niin kuin hienoa, että mutsi on ollut tolleen aktiivisesti. No joo, ja siis Yhdyspankki, ja Suomen Yhdyspankkihan se oli tätä silloin, mitä sitten... että tota, kyllä siellä niinku tietenkin piti mennä sinne tota pankkikonttoriin ja sitten sieltä annettiin jotkut ohjeet ja jotkut liuskat, että näin, että kun syöttäytti sinne, niin sitten... En mä ole kuullut tällaista tuosta koskaan. Kyllä se oli siis silloin. Ja tota niin... Joku nyt niinku... Jos nyt tietäisi, että tämä on niin kuin totta, niin minulla olisi, että tämä on ihan tällainen, niin kuin, että Amigalla maksettiin laskuja. Joo, joo. Kyllä. Tai niin kuin, että se, että mitä siellä net, tai siis se ei ollut nettipankki, se oli miten joku mikropankki. Miten kaikki varmennukset ja muut, oliko se? Siis pankista sai sellaisen, niin kuin, se tuli tota, mun mielestä vielä internet-aikanakin on tullut, se, et, siis sellainen samanlainen systeemi, niin kuin missä tota, tai sellainen kuori, missä lähetetään palkkakuitit. Hmm? Että sä et niin kuin näe sit läpi. Joo. Että se on niin kuin hiilipaperilla, niin kuin se on niin kuin printattu suoraan, että se niin kuin printataan suoraan sinne kuoren sisään se kama. Joo. Niin, ettei se... Niin. Postittaja voi katsoa niitä sun koodeja. Ja siis, sitä, niin. Tota, on Nordean laidalla edelleenkin käytössä se systeemi, että sä aina vedät sen yli siitä. Ja, niin se on ihan niin sama, oli, mutta oliko se sama järjestelmä, tällaiset lukuparit, niin kuin, että sieltä tuli... Muistaakseni niin, joo, että jotain tunnuslukuja sen syötettiin, mutta oikeasti en niin kuin muistan juurikaan muuta siinä, että ja mitä siellä, mitä kaikkea siellä mikropankissa, tai millä nimellä se nyt sitä sanottiin kai, mitä siellä pystyi silloin tekemään, mutta tota... Ainakin laskuja siellä maksettiin. Ja siellä oli jotain muita, siis sehän oli maksullinen palvelu muistaakseni, että siinä oli joku minuutti. Ja tietenkin, koska puhelinlinjalla modemit on käynyt, niin se oli aina minuutti taksa. Niin, eli siinä kannatti sitten kaivella niin kuin laput valmiiksi, että niin kuin sille avaa sitä ruksuttamaan sitä modemia. Ja sitten silleen, niin missä ne laskut oli ja mikä se, oliko se turva, koska nyt tämä niin kuin verkkopankki ei ota sykäyskohtaista, että ainakin niin. Mulla se on silleen, että no nyt se on aikaa, niin missä ne laskut oli ja mitä se maksettiin. Ja siis ja tietysti modemin aikana, kun se oli justiinsa se puhelinlinja, niin tota, tietysti mä itse niin kuin soittelin sitten noihin, niin kuin, noihin purkkeihin ja mitkä oli yleensä jonkun yksityisen ihmisen, jonkun harrastajan ylläpitämä. Ja sitten jos ei niiden taloudessa ollut, kun se on yksi puhelinlinja niin kuin meilläkin, niin se oli sitten se modemi oli siinä, tai sitten jos joku piti soittaa, niin sitten piti lopettaa se modemi yhteys. Ja sitten oli aina väli, että kun meilläkin oli semmoinen niin jakorasia siinä, että se oli yksi piohalli sinne mun huoneeseen, missä oli se modemi ja Amiga, ja sitten oli se puhelin täällä, mistä oli joku sieltä, että nyt katkes, kun nostaa sen luorin, kun se oli samassa. Niin. Se oli silleen ihan jänskää. Joo, kyllä meillä oli kans se 64 oli modemi. Ja oli niinku purkkeja, mistä pystyi hakemaan just jotain niinku... Joo, ja sitten välillä tuli soiteltu, kun asuttiin Lahdessa, niin se oli se tota Lahden suunta myöhemmin 03, mutta tuli 918 oli se suunta. Niin, joo. Mm. Niin siinä oli se paikallispuhelumaksu, mutta sitten jos soitit esimerkiksi helsinkiläiseen purkkiin, niin sitten se oli moninkertainen se minuuttimaksu siinä, että yöaika oli sitten yleensä halvemmat. Niinpä, mutta siis ei meillä 64 kuitenkaan maksettu mitään laskuja, se oli ihan puhtaasti niin pelaamista ja pikkuveli Kalle kyllä sitten sillä koodaili jotain. Mä muistan sellaisia niin kuin ensimmäisiä niin kuin lapsuusmuistoja pelaamiseen liittyen se, että se oli myös mun huoneessa niin kuin oli tota, 64 ja sitten kaikki niin kuin pelilevykkeet ja muut. Mä herään joku just tämän niin kuin lauantai tai sunnuntai aamu siihen, kuulun sen niin kuin joystickin mikrokykkimien naksutus. Ja pikkuveeni Olli on siinä niin kuin joystickin kanssa, tai niks. Ja ruutu ja ne kaikki monitorit on niin kuin pimeänä, että kun se, ei, niin kuin, se on niin kuin, se vielä koulussa, ei se saa laittaa niitä pelejä. Ja sit mä herään siihen ja sit se on silleen ensimmäisenä, että olisipa kiva, kun laittaisit jonkun peli.
siitä on niinku aika pitkä matka siihen, että ruvetaan laskuja maksamaan. Ehkä just sen takia mulle toi tuntui jotenkin niin eksoottisen. Niin, mutta niin, mitä me päädyttiin tähän, oli just toi pelien niinku kehittäminen ja toi tota noin, niin ylipäätänsä, että miten paljon niinku noita pelaillaan. Mutta siis just se, että miten niinku nämä kännykkäpelitkin, että tota, jos ne on maksullisia, niin nehän on muutamia euroja ne maksaa. Niin onko se sitten se volyymi, mikä mahdollistaa sen? Koska aikaisemmin, kun ollaan tehty tietokonepelejä, niin ollaan aina puhuttu kympeistä. Mm, oli se sitten markkoja tai nykyään euroja. Niin. Mutta se on jännä, mitä sä itselläkin sitten muuttui tavallaan siihen, että niinku oli tottunut maksaa vaikka pleikkaripeleistä jostain just niin tietokoneen peleistä niin kymppejä niin euroissa. Mutta sitten miten nopeasti se nyt on muuttunut siihen, että 4,90 on jo kallis peli. Mm. Et silleen, että jos mun pitäisi tehdä niin päätös siitä, että nyt mä ostan niin tämän kännykällä tämän peli, ai se on 4,90. En mä kyllä, se on kyllä aika iso raha. Että tavallaan niin se on myös toinen tuo freemium idea, josta on se, että jos mä saan sitä heti niin ilmaiseksi kokeiltavaksi, niin en mä niinku... Se kynnys on noussut yllättävän, tai se on laskenut siis tosi alas, että se on niin kuin se rahasumma, mikä ikään kuin tuntuu olevan niin kuin liikaa, niin se on huvittaa itseäkin. Niin kuin. Siinä on aina se, että siis 80-luvulla ainakin niin ei sillä hirveästi tullut tosiaankaan ostettua niitä pelejä, ja sitten ne harvat pelit, mitä tuli silleen ostettua, niin ne oli yleensä silleen ihan niin kuin sokkona. Sulla on kaupassa sä näet niin kuin ne kannet, että onpas mielenkiintoinen. Sitten sä ostat sen, sitten pillaroit himaa, laitat sen kasetin sinne asemaan ja tota, niin odottelen siinä parikymmentä minuuttia, että se latautuu. Sitten niin ennen voiko mitään muuta kuin pettymys tulla noin? No en mä tiedä. Siis sanotaanko, että kyllähän ne yleensä oli aika surkeita ne pelit. No niinhän ne oli, koska siis niinku tosta tuli mieleen ehkä. Mutta toisaalta sen pelin ei tarvinnut olla mikään hirveän hyvä. Niin just se, että kaikki odotukset, mitkä sä oot ladannut siihen. Se vitsit nähdä sitä vaivaa, että jos tää onkin hyvä tää peli. Niin siis sillä tavalla, että... Kuvitella tietysti, että jos se peli olisi ihan helvetin hyvä, niin siitä olisi jo kuullut jostakin. Niin, en mä oikein tiedä. No siis meillähän oli silleen aika... Meillä ei ollut koskaan Commodore 64. Eikä Bikas 10, että tota, meillä oli Aquarius tieltä, kun oli ensimmäinen, ja sitten oli MSX. Niin ei päässyt niinku siihen pelivaretuskuvioon vielä 80-luvulla. Niin, joo. Että kaverilla peli... Mutta oli Amikassa niinku korppukauppa. Oli totta kai, että se oli sitten ihan eri juttu. Mutta just, että silloin kun oli niinku MSX, niin niitä osteli niitä pelejä. Jollain muutamilla kavereilla oli tota, myöskin MSX, ja sitten koitettiin niinku kopsata sillä niinku kaksidekkisellä kasetti, tai mikä laitetaan nauhurilla. Yleensä ne kopiot ei ole toimisi sillä tavalla. Mutta on vähän tuollainen, niin kuin, toinen tekninen juttu oli se, mikä oli Pentuna kova juttu, oli se, että onko VHS vai beta, tai siis noin videot. Ja muistan sen ikuisesti sen, että just Orpanan veljekset, jotka oli kuullut sen meidän kaveripiiriin, niin ne oli se, että no nyt vihdoinkin se faija toinen video, että ne oli ne beta-videot. Voi sitä itkun määrää, niin kuin silleen, että nyt se sama kasetti ei vaan niin kuin mene sinne. Että niin kuin, että just kun se on se pikkukaverit, jotka vie niitä kasetteja ja niitä niin kuin pelilevykkeitä, se on ihan keskeistä, että sulla on se sama laite kuin niillä muilla. Se on niin kuin siis silleen, siitä ei ole niin kuin käytännössä mitään iloa. Että se on niin kuin, sä voit valita kahdesta niin kuin James Bond-elokuvasta, jotka oli betalla, ja sitten oli niinku 14 000 erilaista VHS-juttuja, jotka oli kaikilla. Mutta siis toi, mitä Heikki sanoi, että siitä pelistä olisi ehkä kuullut, niin ei siitä välttämättä olisi kuullut, koska siis silloin oli Mikrobitti, oli se lehti, mikä ilmeisesti kerran kuukaudessa, missä oli peleistä jonkin verran. Ja sitten oli viidakkorumpu siis suusta suuhun, että tota, ei oikeastaan ollut mitään muuta keinoa saada tietää jostain peleistä. Että sitten, tota, mikähän se oli sellainen yksi lafka, jossain Tampereella muistaakseni toimi, mistä tuli aina sitten, mistä tilas, mikä niinku myi pelejä, että se tuli sitten aina joku... Mulle tuli tällainen sana heti mieleen kuin Toptronic. No siis Toptronic oli yksi joo, mutta sitten oli joku, oli toinenkin, se oli sellaisia niinku periaatteessa valokopioitui semmoisia niinku lehtisiä, missä oli näitä niinku pelejä. Mm. Se oli oikeastaan se ainoa tieto, että pelin nimi, genre, seikkailu, hinta, tältä pohjalta sä ostit niitä pelejä. Aika mahtavaa. Että tota niin. Tosiaan Commodore 64:llahan tilanne oli silleen aika eri, koska se oli se piraatti touhu oli niin se olisi laajemmittaista, että niitä pelejä oli tosi helposti saatavilla. Ja
ja ne oli kräkätty vielä sen näin, että niissä oli nämä turboloaderit, että sä sait yhdelle kasetille niin kuin kymmeniä pelejä. Niin sillä ei ollut niin väliä, että sä kopsasit yhden kasetin, niin sä sait heti 50 peliä siinä ja sitten pelaat, katsot kaikki läpi ja se on yksi on hyvä, niin hyvä. Mutta sitten tolleen, jos sä joudut ostamaan niitä pelejä ja sitten sitä sun peliä ei ole arvioitu siinä Mikrobitissä tai sitä niin peliä, mitä sä harkitset ostaa, niin sulla ei oikeastaan ole muuta chanssiä kuin ostaa sokkona se. Tai sitten ehkä mennä jonnekin niin tietokoneen nurkkaan ja kysyä, että saisin kokeilla tätä. Tai suomalaisia kirjakauppaa, mutta hirveän harvoin sitä tuli tehtyä, että olisi niinku testannut niitä. Joo. Et siinä mielessähän tuo on muuttunut ihan mielettömästi, että sä pystyt niinku lukemaan vaikka mitä arvioita ja katsoa YouTube-videoita ja lukee arvioita lehdistä ja joka paikasta. Että sun ei tarvitse enää sokkona ostaa sillä tavalla. Joo, eeppisin ehkä pelipettymys on, mitä mulla ikinä on, on se, että vanhempien kanssa, niin kun oltiin ala-asteikäisiä, niin Euroopassa reissuttiin niin kun se kesäkuukausi ja sitten siellä ostettiin mulle Lord of the Rings 64-peli. Ja sitten odotettiin, että sä koko sen niin kun kesäloman matkaa, että kun ei se ollut sitä 64 messissä. Se oli se, että sun mielikuvat siitä, että miten upea seikkailu siellä lähtee pärähtämään, sit kun vihdoin pääsee loppukesästä lyömään se sinne 64-paan sisään ja pääsee seikkailemaan ne uskomattomat keskimaan mannut ja muuten. Sitten oli jotenkin suomentanut niin kun silmät punaisena öisin sitä niin kun just jollain Englannin kirjasta sana kerrallaan niin kuin ohjeita, että just kotovesti ja niin kuin inventory. Niin siis se oli joku tekstiseikkailu. Joo, tekstiseikkailu. Se oli ihan kauhea peli. Että silleen, ja, mutta tietysti ihan kohtuuttomat odotukset. Mutta ei ollut myös muuta, että siinä oli vaan se just, että vähän niin kuin se klassinen lisenssihuiputus. Eli että siinä oli tuttu logo kannessa, Lord of the Rings. Täytyy olla hyvä. Ei ollut. Niin, että sitten tuosta mulla tulee mieleen just se, että noita pelejä tehdään niin kuin enemmän ja niin kuin se pelaaminen on paljon laajempaa, että se ei ole enää niin kuin pikkupoikien juttu, vaan että sitä pelaa kaikenikäiset tai ainakin aika monenikäiset ihmiset ja tälleen näin. Niin mutta sitten se, mitä kun lueskelee vaikka pelit lehteä tai muuta tälleen, niin siellä ainakin ne kriitikot tai toimittajat, ne niin kuin monesti niin väittää, että pelit on niin helpottunut ja itsekin on ollut ehkä havainnut semmoista, että se, niin se pelaavan yleisön niin keskittymiskyky on niin tosi matala. Et jos ei se niin aukea se peli sulle heti, niin seuraava, kiitos. Että no jos tarjontaa on paljon, niin sitten lisää sitä houkutusta lähteä kokeilemaan jotain muuta, jos ei se kiinnosta, ei se mikä yllättävää on. Niin. Että jos tietää, että sulla on vain yksi peli, niin sitten sitä pelataan vähän. Pelataan vähän niin, tai jos siihen on nähty tuossa kuvailema vaivaa, niin, että on niin kuin pakkasen läpi menty sinne kauppaan, tietokoneen nurkkaan, ostettu sieltä se viikkorahalla se peli, tultu takaisin, odotettu puoli tuntia latautumista, niin sitähän sitten pelataan. Niin, että se niin kuin niin, se on mielenkiintoinen silleen, että mä niinku en mä silloin kokenut, että ne, ja en edelleenkään niinku ole sitä mieltä, että ne pelit olisi jotenkin huonompia, että on moni semmoisia niinku hienoja pelejä niinku mitä tuli pelattu ihan hulluna, joku mikäs tää oli, MSX:llä oli mikä oli 64-pallekin tehty semmoinen hampurilaispeli, joku hamburger joku. Se oli semmoinen vähän niin kuin Lode Runnerin tyyppinen, että siinä juoksineltiin niin kuin rappusin ylös ja alas ja sitten siellä semmoisia kaikenlaisia örkkiä, jotka yrittää tappaa sua ja sä juoksit niitä karkuun. Siis olit se itse hampurilainen? Ei, vaan sä olit itse semmoinen kokki. Joo, kyllä mäkin muistan ton pelin. Mä en muista, mikä sen oikein nimi on. Se oli joku hamburger joku. Anyway, sun tarkoitus oli se, että se on niin kuin tälleen niin kuin semmoisia niinku eri tasoilla, että ylhäällä on niinku se, se sämpylä ja sitten pihveä, joka sun piti niinku juosta aina tälleen näin. Niin, se on niinku täysin kaksulotteinen. Joo, no, tietenkin. Niin, sä aina juoksit sen yhden tason tai sen yhden pihvin päältä, se putoi sinne seuraavalle tasolle tai alemmalle tasolle, ja sitten juoksit sinne alas, juoksit uudestaan sen. Sillä, että saat ne kaikki pudotettua. Niin joo, nyt kun sä tuon pelin mekanikan kuvailet, niin mä kyllä muistan, että mä oon kanssa ja ne yrkit, mitkä jahtaisi, oli kaikki tällaisia niin pikkelsejä ja jotain niin kuin kurkkupalaneja. Niin, just jotain tällaisia näin. Niin mä muistan, että mä oon sitä pelannut todella paljon. Niin kuin siis
älyttömän paljon. Ja niin kuin, en varmaan enää nykyään innostuisi siitä, mutta silloin se oli ihan niin kuin tosi kova juttu. No, mä, siis yksi sellainen keskeinen mun mielestä muutos on se, että eihän niin kuin lähes, jos on mitään kuusinalaisen pelejä, ei ole mitään sitä, että sä tallentaisit jonkun kohdan, josta sä jatkaisit sitä peliä. Mm. Et vähän niin kuin vertaus tähän Blood Bowlille, että sä ikään kuin aloitat aina alusta, mm. siitä ihan nollasta, joka johtaa siihen, että tavallaan niin kuin, just jos puhutaan, että niin kuin ikään kuin vaikeustaso, niin onhan se silleen, että sä aloitat sitä Donkey Kongia, sä vedät sen niin kuin elektroniikkapeli auki, sä oot niin kuin, se on puhtaasti nollatilanne, ei sulla ole mitään savea, mitä sä haet sieltä niin kuin nykypeleissä, niin lähes kaikista. Sulla on tallennettuna sinne joku hyvä pelitilanne, sä voit kokeilla sitä, pelata, jatkaa sitä peliä siitä, mistä se on. Mutta sehän oli niin kuin, mun mielestä, mikä siinä tavallaan teki sit kuitenkin kaikista peleistä HC-pelejä, niin se, että virheestä maksettiin hirveä hinta. Siis silleen, että nyt mä oon siellä niin kuin 14 tasolla, jos mä nyt mokaan tai äiti huutaa syömään, ei tässä ole mitään pauseja. Se on totta. Mulla on jäänyt mieleen yksi sellainen, just tämän hampurilaispelin niin kuin, parissa. Varsinkin silloin, kun se oli niin kuin vielä uusi ja oltiin niin ammeseksi ostettu hiljattain, just se oli niitä ensimmäisiä pelejä siinä, niin aamulla niin kuin lähtee kouluun, niin pakko pelata parin maat. Sitä sit on silleen, että voi saatana, että mä oon niin kuin pidemmällä kuin koskaan aikaisemmin, mutta koulu, mutta se tulee kohta. Se on niin kuin, no, niin, ei saatana, en mä halunnut myöhästyä niin. Koulusta, se oli jättävä kesken. Nämä on niin kuin, niin kuin mä muistan vieläkin, siitä on nyt aikaa kuitenkin 30 vuotta. No just, näin. Järjestettiin tallilla ja sitten Kimmo just sanoi vaan hyvin, se oli jotenkin, mä nostin sitä GTA Vice City -julistetta sinne seinälle, niin sitten vaan se niin kuin yksinkertainen lause, että pelit on tärkeitä. Niin mä muistan, että se on niin pienestä mun elimistä ainakin, että miksi jotenkin niin kuin Blood Bowlista, miksi sitä jaksaa pelata, tai vaikka se aina ei onnistu tai aina ei pärjää, tai sitten se voittaminen, se on niin kuin ihan pennusta silleen, että kyllähän sitä, jos on kasvanut kuusinalaisen kanssa, niin kyllä siinä aika paljon oli noita tollaisia tilanteita, että hommat ei mennyt ihan putkeen. Tai just silleen, että pienestä niin kuin matkatelkkarista tuijottelee sitä niin kuin jotain hiihtelevää ukkoa siellä. Tai. Mun mielestä yksi masokistisimpia pelejä on toi, joka oli se alun perin kai konsoli, tai se tällainen niin kuin kabinettipeli niin kuin pelihalleissa, mutta sitten mistä oli kuusinalaiselta ja mikä oli toi... mikä quest se nyt oli, missä on niin kuin ikään kuin piirretty grafiikka ja sitten toi, se juoksi se tyyppi. Sun piti niin kuin ulkoa opetella, että missä vaiheessa sun pitää... Dragon's Lair. Että oikealle vasemmalle yläkulmaan. Mm-hmm. Ja sitten se oli just kanssa, että kerran epäonnistuit, niin ihan alkuun. Mm-hmm. Ja sitten taas mekaanisesti toistat ne niin kuin tietyt jutut. Hei. Ja sitten kokeilemaan. Joo, nyt päästiin uuteen ruutuun. Mitäköhän tässä pitäisi tehdä? Sitten vaan systemaattisesti kokeilen. No mä kokeilen alas. Kuolema. Ja alusta. Toistat taas kaikki sitten. Tuli jossain vihkossa, että nyt on kokeiltu alas, ylös, sivulle, painettu nappia. Taas pelata se niin kuin ei kukaan jaksa nykyään tuollaista pelimekaniikkaa. Ehkä tuosta tulee vielä trendi, jos on saatana hankalia pelejä, mistä pitää aina pitää aloittaa alusta. Niin, ja sitten toisaalta tämä niin kuin Mikan pelikulttuurin iso muutos on nyt se, että nyt jos mulla on joku peli kiinnostaa tuolla, että se, mä oon niin kuin jumissa siinä. Että nyt pitäisi päästä nyt just tuosta Dragon's Lairissa eteenpäin, niin ei muuta kuin netti auki ja sieltä tulee täsmälliset ohjeet. Mutta ei tuollaista just ollut, niinku, että jos sä lähetit niinku, bittilehteen kysymykseen, että mitä Dragon's Lairin 15 kentässä pitää tehdä, niin sitä sai aika pitkään tovin odotella sitä vastausta, että sitä sitten niinku, hirveä tuollaista duunia tehtiin. Mutta mä muistan, että siis pikkuveljetkin kiusas mua, että mua kiinnosti silloin ihan älyttömästi. Mä sain suuren nautinnon siitä, että kun tuli just näitä piraattipelejä, ei tullut mitään ohjekirjoja muita, eikä karttoja, niin piirtää. Niin kuin niitä seikkailupelien karttoja johonkin ruutupapereille. Mm. Se niin kuin kielimylkkyä suussa, kun tekee niitä pieniä ruutumerkintöjä. Aha, nyt täältä pääsee vestiin ja täältä pääsee iistiin. Sinne ruutuviikkoon merkattiin sellainen pieni neliö ja sitten sinne merkittiin jollain koodilla, että joo, täältä löytyy H niin kuin yhtä kuin helmet. Sitten niin kuin tollaista vaivaa jakso nähdä ihan törkeästi. Joo, siis noin
nämä monesti nämä pelifirmathan, niillähän ne myy tämmöisiä niin kuin ohjekirjoja sinne, että kun sä jäät jumiin, niin sit sä voit niin kuin tilata tällaisen. Ja tuosta hiljattain tuli tästä Laser Resort Larrista tuli semmoinen niin kuin uusi, tai niin kuin siitä ykköspelistä tuli semmoinen niin kuin päivitetty versio. Ja tuossa tota pelitehdessä oli niin kuin haasteltiin sitä Laser Resort Larren tekijöitä. Niin tota, ne sanoi siinä, että niitä läpipeluohjeet on myyty enemmän kuin sit peliä. Et mikä kertoo siitä, että sitä kopioitiin aika paljon. Et se peli itsessään ei ollut mikään hirveä tulonlähde, mutta sitten niitä ohjeita tilattiin. Niinku. Ja varsinkin jostain niinku, Neuvostoliitosta, kun me tilattiin paljon niitä, koko maahan on ostettu yksi peli suurin piirtein, ja sitten tota, niin, sit kopioidaan. Hei, tuossa nyt on Neuvostoliitto ja pelikulttuuri. Juttu, jonka haluaisin nähdä, oli se, että Neuvostoliitossa kehittyi näistä niinku, kabinettipeleistä niinku, ihan oma kulttuurinsa kulma. Mä kuulin vaan, kun se radio-ohjelma, jos kun tyyppi sanoi, että se oli niin kuin sallittu tai tällainen niin kuin neuvostojärjestelmän hyväksymä ajanviete. Ja siinä syntyi oma teollisuus, sit kun ei ollut niin kuin sitä, että se oli länsimaista hapatusta, että oltu niin kuin valmiit länsimaiset pelit, jotkut pole positionit ja niin kuin just Dragon Slayerit, vaan piti kehittää omat. Ja siellä, niin kuin, siellä oli kuitenkin Neuvostoliittokin oli olemassa vuosikymmeniä, niin siellä oli niin kuin sellainen niin kuin oma konsoli tai tällainen niin kuin kabinettipeli. Ihan omia pelejä vaan. Ihan omia pelejä. Niin kuin se oli kuulemma joku kopioita. Jostain maailman näyttelystä, jossa oli jotain jenkkipelejä, joku tyyliin ihan niitä ensimmäisiä sellaisia kabinettipelejä, joku, missä ajataan siis sellaisella vektorigrafiikkatankilla ja niin kuin ammutaan, niin sellainen oli, ja sitten niin kuin reverse engineeras sen siellä, että ne purki sen palasiksi ja katsoi, että mitä tämä on syönyt, ja sitten ruvettiin tekemään. Mutta sitten se rupesi kehtiytyä siellä maan sisällä niin kuin silleen, että oli kuulemma jotain tosi suosittuja, niin kuin just sota oli niin kuin tietysti Neuvostoliitonkin aikana aika sellainen keskeinen, niin kuin, että vaikka että joku, oliko se joku sukellusvenepeli tai muuta. Mutta se oli myös silleen, että vitsi, että noit pelejä olisi niin hieno päästä kokeilemaan. Ihme, että niitä ei ole suotunut Suomeen. Sieltä olisi luullut, että joku kauppanero olisi sieltä. Niin, kuin. Niin en tiedä, mutta joskus tuossa niin vuosituhannen taitteessa niin yksissä kotipeleissä tapasin sellaisen niin kuin venäläisen miehen. Se oli mua vähän pikkasen vanhempi, ehkä 50 vuotta vanhempi. Ja joka oli ollut siis Neuvostoliiton aikana duunissa jossain niin kuin mikäli mä nyt oikein muistan, niin jossain niin kuin tällaisessa puolustusvoimat tai siis armeijan jossain tukikohdasta jossain. Ja se vaan niin kuin kertoi siitä, että ne oli saanut sinne just joku Commodore 64, mikä oli niin kuin tosi iso juttu silleen, että ne ei ollut. Ja se oli vähän sellainen niin kuin huippukone niillä. Mm. Just, että se vaan jotenkin, en muista enää muita yksityiskohtia siitä, mutta se jotenkin jäänyt vaan mieleen, että et vaikka voisi ajatella, että joku Neuvostoliiton armeija tai tällaiset, ne olisi voinut ihan helposti haalia kaikenlaista ulkomaista. Mutta kai niillä on ollut jotain kauppasaartoja tai en mä tiedä. Ehkä niin kuin Yhdysvalloilla tai Briteillä tai muilla, niin niille ei ollut laillista, että olisi myynyt Neuvostoliitolle yhtään mitään. No, siinä radio-ohjelmassa, missä puhuttiin tästä pelinäyttelystä, oli yksi syy, miksi se Neuvostoliitos kehittyi niin omalaatuiseksi, oli se, että näitä muutamaa alkuperäistä jotain niin kuin kabinettipeliin lukuun ottamatta sen jälkeen niin kuin ne määriteltiin, koska niissä oli kuitenkin tietokoneprosessorit sisällä niissä peleissä, ne määriteltiin, että ne on niin kuin puolustuskriittisiä. Eli niitä ei saanut viedä Neuvostoliittoon. Se on jotkut tosi isot niin kuin, uhkasakot ja muut, että niitä ei saa vaan luovuttaa niin kuin, tiedätkö, viholliselle niitä, että nehän purkaa ne osia ja tekee niistä jonkun, ne rupeakin laskemaan jotain ohjusten ballistiikkaa tai whatever. Niin sen takia ne niin kuin joutui kehittelemään ihan omia prosessorityyppejä ja kaikkea siinä niin kuin, niihin. Että tämä on nyt vähän epäkiinnostava tietysti keskustelu, kun mä en ole nähnyt yhtään niistä peleistä, mutta pelkästään se, että niin kuin, tavallaan tuossa ihan niin kuin jos asunut muutaman sadan kilometrin päässä, että kuulemma niitä on ollut niin kuin kaduilla silleen, niin kuin, vähän niin kuin ollut täällä jotain pajatsoja tai silleen, niin kuin jotain flippereitä kahviloista tai yksikätisiä roskuja. No. Tästä tulee varmaan hieno kohta.